hello! Oi kauhea. Siis tulee jotenkin kai jännitys silleen jotenkin, en mä tiedä. Siis tänään on, siis on ihanaa, kaikilla on, tosi monen ihmisellä on tänään sliivipäivä. Sitten tulee vaan semmonen, ei saakeli, olisiko pitänyt kuitenkin itse kanselaan vaan, että toi kai töykeä olomaalla silleen muiden päällä, mutta ei voi mitään. It happens. Mut joo, moi kolmas, moi koppel, hello everyone, moi kaikille. No niin, uusi päivä ja mä olen jopa pitänyt mun lupaukset, mä oikeesti tein ajoissa sen hemmetin skedulen. Mut voi hyvää elämä siis, mä niinku... Siis okei, mulla on aiemmin käynyt sitä, että mä oon tehnyt siis virheitä siihen niinku yleensä skedulle kuvaan. Nytkin oli se, että okei, no siellä on väärä kuukausi, mutta tää ei vaan oikein, niin ihan sama olkoon. Ja sitten mun mielestä Tese siis oli laittanut mun viestiä, koitti sanoa siitä, Asa kiitos vapponi leesopista, thank you! Asa moi vapponi, moi likud, moi klahnok, moi late, moi dashboard, moi kaikki. Niin koitti sanoa mulle siitä, että joo, että siellä on toi yksi virhe. Siis mä olin ihan hirveän töykä, mä sanoin, että joo, mä tiedän, I know. Sitten mä luulen, että se koitti sanoa siitä, että se myös tekstissä oli väärin. Että se oli sunnuntai mukamas. Niin sit mun mielestä Arska oli jo illalla silleen, by the way, Saakku, huomasitko muuten, että sulla oli käynyt tämmönen? Ja mä olin eka silleen, joo. Sit silleen, niin, että sulla on sunnuntai siellä. Ja mä silleen, mikä sunnuntai? What do you mean? Ja sit silleen, oi helvetti. Et kukaan nyt ei sit tiennyt, että milloin oikeesti tää sliimi ehkä, tai se mikä ensi kertasliimi. Joo, torstai-sliimi on. Onko se torstai vai sunnuntai? Se on torstai. Mä kävin korjaamassa kommentissa, mut joo. Opin tästä, että okei, ehkä mä en rupea inisemään välittömästi, vaan silleen kärsivällisesti kuuntelen, kun joku koittaa kauniisti kertoa minulle, että olen jälleen kerran vistypeinyt tai tehnyt virheen, vaikka kuinka nolottaa. Oli noloa. Asa moi kaiku! Hello! Kyllä oli vähän panic time täällä just päälle vaan. Nyt joo. Oli että kaunis, kun päivänä jolla missasin viimeistä liimiä. Apua. Eikö niinku kun missasit sen sliimin. Se oli hieno recappi niille, jotka eivät ehtineet sitä katsoa. Kuten esimerkiksi Arska. Että kiitos siitä, se oli hyvin. Mä nauroin hyvin paljon, kun mä luin sen jälkikäteen. Et oli kyllä aikamoinen. Kuinka kehdaa tehdä virheitä? No niinpä. Tiedättekö mitä nyt te voitte spämmää uutta emotea myös silleen, kun mä teen tämmösiä virheitä. Tämmösen mä äkkiä mä kersin tänään. Mä myös tein uuden tosta itku-emoteista, koska mä en mä tiedä. Jotenkin, kun totta kai ne on niin vanhoja tässä kohtaa, että mä tein ne joskus viime vuonna tyyliin. Mutta mä olisin, että kun mä en halua käyttää sitä omaa emotea, niin mä ajattelin, että vittu, nyt mä saan aikaisemmin, nyt mä teen uuden. Ja nyt se on oikein tommonen, tiedätkö, kunnon tommonen pillys emote. Hyvin mood. Oi ei, kiitos. Thank you. Noniin. Kun mä ajattelin, ja nyt itse asiassa mun mielestä mulla taitaa olla, jos en ihan huijaa täällä, niin ne ihan follower emotet ja sitten tier 1 emotet on nyt täynnä. Kerrankin, vihdoin. Mulla on vielä slotteja, pitäisi tehdä noita, mikä animoituja emoteja lisää, kun mulla on niillä tosi monta slottia, mutta täytyy vaan saada aikaiseksi tehdä niitä. Ja sitten tier 2 ja tier 3. Mä kyllä siis ei sillä, että kukaan ei ole supannut kyllä tier 2 ja 3, koska vai would you ylipäätään jotenkin yhden emoton takia. Mä ajattelin, että ehkä mä teen sinne jotkut, en mä tiedä. Otan ideoita vastaan. Mikä olisi semmonen emote, mistä pitäisi maksaa? Mikä olisi semmonen, mitä mä en halua, että ihmiset käyttää, mutta mä haluan kuitenkin tehdä semmosen. Niin ehkä pitäisi olla pitäisikö mun tehdä joku saakelin? Aika on ehkä vähän too much. Joku tämmönen. Ehkä tier 3 voi olla semmonen, tiedätkö, booba caching emote, missä vetää luottokortin siitä läpi. Hetken nyt, saako pupata? Oi, ei hitto. Mä rikotin mikä toi? Thank god. Siis, okei. Mutta täytyy vaan nyt, kun mä hilttelen mun jalkoja ihan liikaa, niin mä välillä siis vahingossa potkasen mun päänäytön johtoa, sit se menee niinku hetkeksi mustaksi tai saattaa disconnectaa. Että joo, mutta täytyy olla hyvin varovainen tämän kanssa. Mut joo, vanhemmat näkyy vielä on-screen chatissa. Hetkinen, niinpäs muuten näkyykin. Mitäs helvettiä tämä nyt on? The fuck? Toivottavasti päivittää, koska jos ei päivitä siellä on-screenissä, niin se on vähän scuff, mutta ei se mitään. Jos ei päivitä, niin mä teen sen, että mä poistan sen koko, tai ehkä mä nimeen sen uudestaan, se voi ehkä auttaa. Koska se on nyt saman niminen, mä luulen, että siinä on ehkä semmonen juttu, että se jotenkin, ehkä siitä sitten muistaa sen. Mut joo, nyt kaikki vaan nyt, oh my god, siis. Oliko tämä virhe silleen, nyt kaikki oikeesti voitte vaan. Mä oikeesti tunnen, kuinka te tuijutatte mua sellaisella pettymyksellä. Eikä.
Kuinka voi olla? Mut joo, mä nyt siirryn suoraan Villa Saakku-hilmatot. Voi kuule, sitä saa odotella. Katsotaan 2 vuoden päästä. Ei uskallis mä luvata, että 2 vuoden päästä. Herjumala, hyvin monen vuoden päästä. Voi ei. Mehän pitää tehdä Kopparin kanssa sellainen duo, mikä pummatto, joku tilaus tyylillä. Mut joo, mennään tänne artiskeleen, niin voin sitten pistää samalla, kun mä oikeesti teen asioita. Koska yleensä tämä on se, mihin tää striimi jää. Oi, Loki olisi kyllä hauska olla. Mikä? Duo pummatto. Oh my god, mikä se messu? Sakeli tuplautalle matto, just semmonen. I'll take press together. Oh my god, nyt saadaan vielä ideoita, vaan kiitos tästä. Tai kiitos kautta ei, kautta joo. Mä en tiedä, mitä mun pitäisi vastata. Ehkä ei sillä vaan tunnettu siitä, että mä enaploin vaan täällä. Kauhistuttava sentään. Oi. Mä en tiedä, mä taas esittelen vaan mun assetteja täällä sen sijaan, että mä olisin näyttää chattia tossa, mutta ehkä sillä oli mitään väliä. Jos muutenkin ehkä updatea Hitsin, mikä toi overlay on se asia kyllä. Niin. Meitä mä leivoin mun skuutin tänään, hetkinen. Sä tuhosit sen tai jotain. Mä en tiedä niinku leipoa tässä kontekstissa, mutta kuulostaa siltä, että sille ei käynyt hyvin. Se on leivottu, eli se on mukilloitu. Voi ei. What happened, Liquid? Kerto meille. Antaa selkäpuoliversioon pohjimmista onkin sitten vähän erilaiset. Oh my god. Pitäis mä tehdä semmonen tupla, tiedäkö semmonen, että siinä on esimerkiksi just Kopparin puupat, siis mulla on se versio, missä on, tiedätkö ne, mikä ne heidät ylhäällä. Versaus esillä. Sille käy hyvin todellakaan. Oh no, what did you do? Tämä ei kuulosta hirveän hyvältä, voi ei. Nyt on vasta tiistai ja välittömästi kaikkia kauheuksia on tapahtunut. Aivan järkyttävää. Jos mä yhtään muista, missä mä oon viimeksi työskennellyt. Ehkä me tyssään tätä korua. Se voisi ehkä olla kiva. Täytyy vaan hakea äkkiä mun referenssi, että miten kauniisti Koppel oli itse tehnyt sen korunsa. Kyllä. Koska Mut hei, mitäs sillä aikaa kun Liquid kertoo sen niinku kauheista tapahtumista, niin mites kaikilla muilla on mennyt nyt tämä alkuviikko? Mä en itse muista yhtään milloin mä striimasin viimeksi. Siis ei sitä puhu kuin pari päivää, mutta silti mulla on semmonen, I have no memory. Ei niinku mitään muistikuvaa. I don't even know. Eikö tässä on ehtinyt tapahtua kaikkea? Miten teidän juhannus meni? Kysyisin mä juhannukset. Eikö onko se mä juhannus? Eikö mä tein jonkun semmosen hyvän juhannustiimin? Ei niinku mitään hajuu. Sitten mitä oikeesti voi olla niinku näin aivot vaan lomalla koko ajan? Niinku Tätäkö se on se tappio? Ei sillä, että mä oon vähän tappiolla, kyllä mä valvon ihan liikaa koko ajan. Kamalaa. Miten voi olla? Kärsin itsestäni. Mut kiilattiin ajokaistalta pyöräkaistalta. Meni etuhaarukka, paskasi ohjastaanko vääntö oikealle. Hitto, on ikävää. Mitä ihmettä? Onpa ikävää vielä toi, että niinku kiilattiin tavallaan sinne, niin. Joo. Se oli juhannuksena, okei, hyvä, että vampiruista. En mä sille, se pyyteli anteeksi oli vaan, että kaikki on vain kun ei sattunut. Okei. No hyvä, että hän sentään niinku, just ymmärsi, että nyt hän teki tämmösen vähän niinku virheen tässä, että ai, ja pahoittelemaan. Mut joo. Muistatko, että päässyt katsomaan? Voi ei joo. Ja se vissiin perjantaina. No on sit hetki kyllä. No on sit sentään hetki. Tuntuuko se olisi ollut vasta eilen? Mut joo, toista jälkeen teemme passi oikeesti sille kävi. Jep. Joo. Jep. Joo, toi on vähän tommoista niinku tosi niinku spooky tavallaan jälkeenpäin kanssa niinku miettiä silleen, että oh god, tai just katsoo se, että okei, niin miltä sun niinku just vaikka skuutti tässä kohtaa näyttää sieltä, että oh my god, se oh no, olisi voinut käydä hyvin köpelösti, jos olisi ollut huono tuuri, mutta onneksi tankaan ei käynyt se pahemmin, että olet edelleen keskuudessamme, etkä ole missään niin kuin, mikä saakeli, jossain tehohoidossa, hui saakeli. Ei näin. Mut joo, ei kannata väistää, niin.
Mut joo, se hernekeitto on oikeesti siis hyvää. Se on asioita, mitä niinku osaa arvostaa tälleen aikuisempana, että hernekeitto on hyvää. Mä osaan arvostaa myös pinaattikeittoa, mutta pinaattikeitto on se, että mä pystyn syömään sitä ihan hirveän paljon, kunnes se alkaa ällöttämään. Mutta pinaattikeittokin on oikeesti tosi hyvää, niinku ainakin itselle. Ja sitten maksalaatikko kans pienissä määrissä, se on kans hyvää. Yeah. I do like them. Mut joo, mitäs Lateella? Hyvin viikko aika mennyt, mikä aika nyt ja mennyt vihdoinkin pääsi ehkä pelaamaan tietokoneella kunnolla pelejä ja striimaamaan. No niin nice. Siis tosta pelaamista oli vielä, siis mä oon ollut siis kunnon, mä oon sanonut ihmisten säteissä, että kunnon semmonen niinku aivohomehtu ja kunnon brain rot meneillään. Mä oon pelannut siis Sims 4 ja mä olen ollut hyvin iloinen asiasta. Tai no, mä koitin kanssa tänään pelata, mut sit EA-appi oli silleen, lol, en avaudu, haista paska, koska niinku miksi ei voisi asia toimia. Samoin, että mä pelasin Genshin Impact pitkästä aikaa kans, mut sit mun piti säätää sitä, kun mä siis odotin eilen koko päivän, että se, siis anteeksi kun kaikki kiloilu, mut siis voi vittu, kun se paska vaan lataa, siis koko saatanan päivän, huomaa, että mä ihan helvetin kylsinyt tähän. Sit se on silleen, failetty, fix the files. Ja sit mä sanoin, miten vitu sun mukaan fix the files? Minä en lata tätä peliä uudestaan, mä en kestä. Siis mulla oli muotin 2 prosessin saada sen mun ulkoiselle kovalevylle, koska mä en voinut laittaa sitä suoraan sinne, niin vaan piti niinku pistää tavallaan osa faileista niin kerralla, että mä saan sen sinne niinku mun ulkoiselle kovalevylle, joka on melkein. Se ei ole ihan terää, mutta se on melkein. Ja niin mä ajattelin, että ei, mä en jaksa, mä en pysty tähän, ei. Loppuksi tähän mun Genshin pelu. Mut onneksi kun mä siisin vaan sen uuden launcher-folderin sinne mun ulkoiselle kovalevylle, niin sit se osasi löytää sen sieltä ja fiksata kaiken. Ja nyt kaikki toimii. Mut oli kyllä hemmetinmoinen työmaa, ja nyt sitten mä toivon, että mä saan taas visseet, että mä oon 500 sikivinnen, oh yeah. Moi Emeli, sori nyt on tosi myöhäistä, mä huomasin, että tuli tänne vaan unohdin sanoa, oh my god, jipii. Oh my god, Pukis! Kiitos taidista! Thanks for the day! Hello everyone! Moi kaikille! No niin, mä en itse asiassa tiedä, niin pitääkö mä siis esittäytyä tässä kohtaa, kun kaikki varmaan tietää, mutta jos joku ei tiennyt, minä olen Fugiksen mallintekijä, malliäiti, I am Fugiksen's model mama. Moi Kuno! Hello Kuno! Nice to see you! Yippee! Ja miten muuten Fugis meni katsomaan? Mähän olin siellä kyllä kurkkimassa ja katsomassa, mutta mä en tietenkään tuohon loppuun ihan päässyt sitten enää, kun tajusin, että kellohan tulee näin paljon, että pitääpäs omakin striimi startata, etten mä oon semmonen scammer-viituper koko ajan. Mutta joo, tosiaan. Täällä sitten vaan tehdään artteja. Itse asiassa voisi näyttää ehkä senkin, mitä me tehdään täällä. Kunnon zoomit, kunnon puupaan siellä. Noniin. Me piirrellään Koppel-vasken ruosteelle tilaria, koska tämä on aivan, tästä, vaikka itse sanoinkin, tulee kyllä aika upea. Koska Koppel on aivan älyttömän kaunis, ihana, söpö. Mami. Niin tästä saa sitten toivottavasti, tämä saa toivottavasti sitten hyvän käyttöön, kun tämä joskus valmistuu, kun mä en vaan jäisi niin kaikki näitä pikkudiiteilejä 5 vuotta renderöimään, niin silleen. Mut joo, voi että. Mutta on se kiva ja tosi, se on niin mukavaa nyt, kun on ollut. Tänään on oikeasti tosi kiva päivä, kun sekä Fugis että Blitz Arska on striimannut ja sitten myös kaikki muutkin. Mä huomasin, että Trapperi on siellä striimaamassa, niin voi että. So many people have been streaming today. It's so nice, so nice. I'm so happy about it. Yippee! Also, for example, I know that Kuro is English speaking, but if there's anyone else who would like me to speak more English, please feel free to remind me. I'm pretty like I have like one brain cell that is working overtime, so I keep forgetting like when I go on a long rant, and I like keep on being like on finish mode. So if you want to like know like what's up, then just ask, or ask someone to translate in the chat or something. So like, no need to stress. Yes, I've been lurking, so feel free to speak in Finnish. Okay, that is completely fair. Have fun lurking, and of course, like it's on our stream anyway, so you can like look at the art here. No need for like no translation for that, but yeah. I'm getting kind of like 15%, but it's so fun for me. Me speak only very good English, nonni, kyllä. Mut joo, yes, kyllä, mennään tällä. Let's continue this way. Mut joo, mä taas jää ihan hirveästi jälkeen tänne. Katsotaanpas. Mut joo, moi Loksuun. No niin oikeastaan suhtaudutaan kermaperunoihin. Kermaperunat on ihan helvetin hyviä, mutta vaikea tehdä oikein tai silleen niin hyvän makuiseksi. Silleen, että kun siinä pitää maistua se kerma, ja sit siinä kanssa pitää olla se niin peruna, semmoinen niin se suolaisuus tavallaan kohdillaan. Koska epäsuolainen kermaperuna on vaan semmoinen pettymys.
Ja sit jos siinä on kelpataitoksi, niin sit se on vaan niin kuin, en mä tiedä, hieman kastettu peruna. Se ei oo kans hyvä. Mä olen hyvin niitä mun kelperunoista. Mut joo, mitäs muukin sanoa. Moikka vihdoin tilaisuutta, että teikäläinen, mut meni hyvin. Tosin ei päästä tuolta vikakenttää läpi, kun tuli liian pieni roskapallo. Ei, liian pieni pallo! Oh no! Tässä on joku perunvitsi, mutta ehkä mä sillaan joku muu, että mä tekin semmosen joo. Mut se on ihan kiva. Siis jotenkin jännä, että ei mä tiedä, kai mä on onnistunut mikä sliivaamaan silleen, että mä oon pystynyt tehdä sut, mut sitten taas ei toisinpäin. Koska eihän sulla niinku nyt sä olit niin aikaisin muutenkin, että sä on just 4 jo silleen, että oh my god. Harvinaista, mutta ei, siis älä ikinä stressaa siitä, että jos sä et pääse minua reinaamaan, se ei oikeesti haittaa. Muuta kuin sua ittees, mutta it's okay. Se ei määrittele meidän ystävyyttä. Onneksi. Asu moi meta, no niin, ei saako hauska tavata, tivus meta. Kuinkas teikäläisellä menee? Tälle ei ole koskaan tavattu, eikö? Pataattikeitto. Mikä? Tuossa äsken joutui äkkiväisenä muksia, joka vaan tuijotti kännykkää, se lähti kaartaan mun eteen. Oh my god, voi ei muksia, niinku mikä kännykät naamassa liikenteessä. Ai, ei hyvä. Oi. Oi, thank you for the follow. I'm really glad that you're like, despite the like small language barrier, I am speaking very fast, so I hope you can understand at least like something, like little bits and bits there and here and there. Oh my god, I am like a Finnish hard mode basically with my speaking. But yes, thank you. Please enjoy the stream or the lurk or anything you're doing. I hope you are having a nice day. Mut joo, no niin, olla pitää. Kyllä, pitää olla tarpeeksi valkoiset, että voi sitten konfusaa ne. Perunat väärinkään, että mitä? Eikö komppelikä mitä? Ja sit perunat ovat viholliseni. Niin, sä sanoit, että sä tykkäät enemmän muusista. Että muusi on ok, mutta perunat itsessään ei. Kyllä. Niin sä täytettä niin elävä hyvillä. No kyllä. Just näin. Mä menen tosi sille epäortodoksissa järjestyksessä tätä chattia, niin toivottavasti ei haittaa pahoittelut. Laittakaa sitten vaan uudestaan viestiä, jos mä missään jonkun tosi tärkeää, että nyt te kaipaatte mun hyvin tarpeellista inputtia johonkin kommenttiin. Voi että. Jos mä menen johonkin tohon kohtaan, katsotaan. Onko tästä? Just ennen tänne silmistä pääsin käyttämään shaakkua äitivitsissä. Eikä oikeesti! Mä haluan kuulla Raandokilta shaakku äitivitsin. I need those in my life. Oi että. Missä tuli mieleen, että se on ollut ihanaa nyt. Siis etenkin tämä, kun sekä just Fugis että Vissalska on molemmat liimannut, niin mä oon silleen, ei, mä pääsen näkemään mun lapsuset livenä liikkumassa. Ja sit mä voin niinku vaan katsella niiden modeja kautta live-striimejä, ja sit vaan vertailla silleen, että ei vitsi oikeesti. Mä oon luonut nää, näyttää niin nätteeltä. Siis mä oon niin iloinen, kun te vaan niin hyviä pilottaa vaan teidän modelle, ja sit se näyttää kivalta smutsilta, kun te vaan ilmenette siellä, ja oh my god! I'm so happy. Olen hyvin iloinen. Jade hyvältä näyttää, kiitoksia! Nyt joo, Fugis vihaa niitä jostain syystä, niin. Ja vamppuurikelmeiltä on aika jees yhtään aikaisen pelkästään kelmapeloneita lihapullia. Kyllä olin masentunut silloin, oh no! Voi ei, mutta ei kai sit tästä kelmapeloneista tullut semmonen, että siinä on semmonen, mikä se on, masennus maku. Kun se oli itseasiassa mulla vamppuuritelmista vuotiin. Mä en muista mikä ruoka se oli, kun sä olit tehnyt jotain ruokaa, mutta sit sanoit, että siinä on niin siis masennuksen maku, että sä et vaan pystynyt syömään sitä, kun se oli jotenkin niin saki. Ja sit sä aloit sen mulle. Ja sitten koska mä olin silleen, että you know, free food fightat. Mut sit mä itekin olin vähän silleen, en mä tiedä, jotenkin. Tää ei niinku iskenyt. Ehkä mulkin tuli se masennusmaku sieltä. Ja sitten mä annoin sen vaan mun exälle silleen, että syöt tästä. Lol. Mummukaan ei tykkää kelmaperunoista, mitä ihmettä. Oh my god. Mutta tämä on ehkä hyväksi. Te ette ole vaan syönyt tarpeeksi hyviä kelmaperunoita, se on se ongelma. Teidän pitää löytää se ne oikeat hyvät kelmaperunat, kyllä. Joo, mummu itse pääsi juuri kotiin, niin Fugisesta liivi jäi väliin. Voi ei se hätää. Mä oon se kato Fugis at home. Siellä matkalla, sit silleen, että can I go to watch Fugis stream? Sit joku on siellä vaan, we have Fugis at home, sit se on shaakku. Kyllä. Joo, mä ootas laittaa sen Discord DM:ssä, mulla ei voitais kuulla siitäkin aika hyvin, miten meni. Mä nyt käyn nopeasti kurkkaamassa, vähän jännittää kyllä. Joo, ai. Vähän vääntynyt jo tossa, että onko se yhtään pelastettavissa, en tiedä. Ja joo, ensi kerralla sitten, se on onneksi hyvä, kun nyt on, kun nyt Fugiksellakin on lomaa, niin ehkä sitten tästä se lähtee, että pääsee striimailemaan vähän enemmän.
Mutta tietenkin ihan silleen oman jaksamisen puitteissa plus sekin, että kun on kuitenkin loma, niin pitää päästä jotain muutakin tekemään. Se on vähän hankala, että aina kun on loma, niin sitten tuppaa, mikä se on? Yleisesti lomalle koittaa tunkea sitten kaikkea, just niin kuin vaikka ihmisten näkemistä ja tapahtumia, niin kuin matkaamista ja muuta. Sitten yhtäkkiä sen lomasta tuleekin itsessään jo semmoinen, niin kuin lomasta tulee jotain, missä tarvitsee taas lomaa. Basically. Muista me oltiin puhuttu tästäkin jonkun toisessa tiimissä, mikä oli huvittavaa. Joo, pelataan hyvin missä vaiheessa tahansa, change my mind. Mä oon alkanut tulla samaa mieltä. Joku peruna on tosiaan, mistä mä en ehkä... Lohkoperunat on semmonen, mistä mä en ehkä välitä oikeastaan niin paljon. Vaikka sekin on vaan perunaa, mutta se on vähän suolaisempaa, mutta mä jotenkin lohkoperunat. Se muoto ei vaan, se ei kutsu mua. Ei iske. Ei jatkoon. Nyt äsken rahdaksi sanoin Pukiselle, paletko paaksesi, jos menen katsomaan sun äitintä? No niin. Kyllä, siellä vaan. No niin. Panit sit menemään tänne suuntaan, niin. Joo, kaikki mä tein jo paljon, älä tuolla se kokonaisesti. Mä panin huonon yksilön perusteella. Mä oon vaikka Italian pataa, mutta kielmätöntä on turvassa. Joo. Unipelät Undertale. Niitä mä syön itse asiassa niin paljon. Se on muuten kanssa totta. Musta tuntuu, että noista uuniperunoista on semmoinen, että mä en ole hiesti mikään syönyt sellaisia hyviä niin kuin uuniperunoita ehkä. Tai se täytyy olla semmoinen, mistä mä en ole välittänyt. Sitten on jotenkin ollut semmoinen, että ei, en mä voi syödä tämmöisiä. Kun taas pitäisi vaan kokeilla Expand the Horizons. Koska niissä on potentiaalia. Joo, yli 4 tuntia ajoa niin pääsen nyt. Voi vaikka 4 tuntia ajoa, Umu. Voi ei, pitkä matka. Jos kun on uuniperunoita keitettynä sitten, jos jää tähteeksi, niin sanon päivänä paistepannulla sipulin, voin ne vehnä anketa uuta, kun sitä on tosi hyvältä. Voi vitsi. Mä oon muuten sad, kun nyt on, siis uuniperunat on hyviä, mutta totta kai ne on vähän kalliimpia. Mä nyt, kaikki saakeli halvat perunat on loppukaupasta. Ja mä haluan vaan syödä halpaperunat, koska mä vähän, vaan just vähän köyhänä tätä kaikkien tapahtumien jälkeen. Ai. En voi vaan spämmätä tyyliin perunoita ruoanlaitossa, mutta ei se mitään. Ehkä niitä tulee lisää jossain kohtaa. Tai sitten mun täytyy vaan, sitten kun tulee pikkusen taas tukia, niin vähän, käydä ostamassa uusia perunoita ja pistää vähän voita. So good. Mut joo, no tämä päivä kerätään lomalle tekemään kaikki, mitä ei ennen lomaa keränyt. Siis tää, jep, suuri, mikä on oikein kunnolla odotettu loma. Jos mä nyt tökkäsin mun laseja, niin mä nyt puhdistan mun silmälasit samalla, kun mä luen chattia. Tai koitan lukea chattia silleen, alkaa mun pitää pistää naama näyttöön, koska mulla on niin huono näkö, koska herran jesta apua. Tänne siitä saa, kun mikä pelaa pimeässä jollain, mikä se on se Game Boy Advancella, missä ei ole mitään valoa ja sitten vaan lukee kirjoja tyyliin pimeässä ja kaikkea. En tiedä, mä vaan oikeasti jostain muustakin, mutta se on aina kun varateltiin lapsena siihen, että älä sitten lue, pistä aina valot päälle ja mikä toi. Äläkä tuijota sitä koneen näyttöä tai laitteen näyttöä silleen nenää siinä kiinni. En kuunnellut. Ja mitä sitten kävikään? Minulla on, näköni on -4 ja -2. Että hyvin menee. Nonni. Oi, että kai mä en hengästä oikein, mä koitan puhua. Mä koitan lukea niin nopeasti ja vastata niin nopeasti näihin viesteihin. Apua. Mutta joo, kun on päästetty työssä muiden etuhalukaan, niin päästään veden kanssa tämän kanssa kondiksen hyvä. Loistavaa. Crispers on tosiaan ok peruna, mutta kun niistä on täällä puhetta. Mikä on Crispers peruna? Ei mitään haju. Kuulostaa jotain suolaisia. Kuulostaa jotain snäkiltä vähän kuin joku, en tiedä, ei niin kuin tanskalainen, mutta jotain muuta. Ei ole sitten ole. Keitä uunivihannekset ja uunikana. Kyllä mä lomamalta sitten yksi palveltiasliimi johonkin väliin, jos vaan muut ja sen ennättää myös. Kyllä ennättää! Siis vaan... Siis en mä tiedä, mulla on kai ujoustaa silleen kysyä ihmisiä siis niinku kollapin tai muuta. Mulla jää ihan kokonaan siis se, kun mähän sanoin, että okei, silloin keväällä, että mä pyydän teet kollapiin. Ikinä never happened. Mutta nyt kun tietää, että teillä on molemmilla on loma, niin eiköhän me saada kyllä joku striimi. Heinäkuulle, Poverty ja Collab striimi, kyllä. Ei täytyy muistaa sopia tästä sitten, vaikka pistän itselleni muistissa, että nyt oikeesti juttele tästä, lähetän viestiä, älä pelkää. Mut joo, mitä tässä kauden mehun lasi pöydälle, katu sähkölaitteet päin, ne pitää korjata tämä asia. Oh no, eikä! Siis toi oli hirveetä! Sulla kävi se, mitä mulla kävi se, saakeli vesilasin kanssa aiemmin. Oh no! Siis aina, siis mua vähän pelottaa, kun mulla on siis, kun mulla on 2 sellaista niinku juomanpidikettä mun pöydässä. Se toinenhan silloin kaatui just, että se valuu se vesi siis mun koneen päälle. Et ei kokonaan, mutta se niinku tapaisi valuu silleen tipoissa. Ja sit mulla on toisella puolella, että siellä ei ole sitä mun konetta, mutta siellä on siis se mun jatkojohto. Kun mulla on semmoinen systeemi, että okei, no siis tässä mun koneen vieressä ei ollut yhtään jatkista siis tässä huoneessa, koska mun piti pelata siis literal Tetristä, niin mä sain kaiken mahtua tänne. Niin sit se tulee tuolta mun niinku sängyn alta, ja se mahtuu justi, ja se yltää justi johto tuohon viereen.
Niin, mut jos mut tippus nyt täältä toiselta puolelta joku vesilasi, se tippuisi suoraan sen saakelin jatkiksen päälle. Elikkä minkä takia mulla on nykyään vesipullo, mikä on sittenkin tiukasti kiinni. Tai se on ainakin sen verran syvällä täällä mun pöydällä, että se ei niinku tippuisi ainakaan välittömästi siihen johdolle tai valuisi siihen, niin ai. Mutta joo, tarkoin keskellä, kun Aska Sliimista siirtyy Shaakon Sliimiin, voisi sanoa Askalla ilman kontekstia menossa viettelee mut siis. Kyllä. Joo, Anska sanoo motherfucker. Oh my god, kyllä. Ei helvetti. Siis tämä. Siis man, I am living for these jokes, man. Aivan loistavaa. No niin, tämä oli hyvä. Voidaanko juoda jotain vettä kohta, koska Helsingistä? Mut joo, Christmas on vähän niinku Lockpilaa, mutta sellainen veneemmallinen. Ahaa, niin et siinä se on vähän niinku kolo, joo. Jännä, tai kolo, ura. Mut joo, viitapiiltäjä on lisäksi kutsuttu mamma ja Rikkeli papa. Mitä jos Suomessa olisi mutsi ja faija? Mä oon viitupel mutsi. Ja samalla faija, koska mä oon tehnyt molemmat. Ei hitto. Sieltä vaan, kyllä, kuule, minua saapuukin se Anska kutsua kuule ihan millä nimellä tahansa, että... Oi hitto. Kyllä mä voin olla viitupel mutsi, kuulostaa aika coolilta. Mä en tiedä, onks mä niin cool. Mut joo, mitäs meitä on? Mehu on pahempi, piti pestä pesuaineella, huomenna pitää tahmeta... Mikä huomenna? Pitää tahmeta uudelleen. Oh god, joo. Onneksi mulla sen oli pelkästään vesi, koska voi helpäjästä, jos se oli joku niinku mehu. En tiedä, limsa on ehkä kinda sama, I would assume. Kai se vähän tiippuu, mutta joo. Et silleen kävi kyllä tuuri, mutta joo, ei oo hauskaa yhtään, että onnea meta oikeesti ton kanssa. Oi. Et ainakin tulee, mut hei, positiivista tuleekin putsattu kone kunnolla, jos ei mitään muuta, mutta toivottavasti kaikki selviää. Also nyt tulee ad, eli mainosvaroitus. Pistääs tosta. Koska nyt mä muistan tämän myös, mä aina unohdan, mut joo. Myös täällä V-tuuperimutsi, kyllä. Siellä oli 450 pedaali, jatkojohtaja tuli, oh my god. Oliko Fogissa chatilla nimi? Kun on koirteema Woof, ei niitä voisi kutsua tilaajia Subwoofer! Siis Subwoofer on ihan vitsin paras. Hyvä idea. Ei ole virallisesti nimiä kutsulla koirpuistalaisiksi pentujengiksi Puppelgängiksi tilanteen mukaan. Joo. Oi, että Puppelgäng on hyvä, mutta toi olisi kyllä aika loistava semmonen, mikä just niin kuin ainakin subaajat siellä. Subwoofer. Puppelgängi Subwoofers. Jep. Mut siis on, viitupel milf. Mietin, että minkä matka ikkunalla, kun tulee semmoisellekin Shaakon kikatusta. Joo, se olen minä, sori. Mä asun ikkunoissa. Siellähän minä istun. Noniin. Katsoinko me vielä jotain hepistä tässä, niin kun alkaa toi. Joka Shaakko alkaa kysyä, mä askaltaan, että voinkin saada lapsenlapsia. Oh my god! Totta muuten. Mitä jos ensi vuonna? Ensi vuonna lapsenlapset, eiks vaan? Mä en tiedä, noniin, Anska pitää treenata oikein kunnolla, että se pääsee kanssa tekemään joku, mikä se onkaan lapsen. Että jumala, en ole vielä valmis. Pistää paineet. Tai sanoa, että mä tarvitsen lisää lapsia ylipäätään, niin sitten te voitte vaan siirtää sitä vastuuta silleen, että kun tulee joku, tiedätkö, joka tekee valmiiksi tyyliä modelleja, ja sitten se on silleen, okei, no sun jobi on tuottaa yksi lapsi. Ja that's it. Mä oikeesti luon vaan semmoista Sims-tyylistä sukupuuta vaan täällä, että mä teen näitä viidupel lapsia. Kyllä jossain kohtaa se lähtee, tiedätkö, siitä niin kuin tuottavan hedelmää. No ei oikeesti, mutta oishan se ihan hauska. Okei, no niin, nyt mä oikeesti pidän sen vesibreikin, kun tuli mainos. Koska siitä oli ihan ymmärrettävästi ihmiset ollut silleen, että voi ei, kun sä höpiset samalla, kun se, mikä tulee mainoskatko, että nyt tämä on niin surullista, kun ei ole supaaja, mikä on täysin ymmärrettävää ja pitääkin sanoa siitä, koska yleensä mulla on helposti se, että mä voi ei, että no en mä tiedä, niin kuin, että jos kiinnostaako ketään, no ei ketään kiinnosta enemmän, ihan sama, mä vaan puhun anyway menemään. Joten se on hyvä, että siitä asiasta sanottiin. Niin mä oikeesti juon. Nyt se tulipa kiinni, Shaakku. Nyt loppuu tämmönen. Mä äsken join niin kovaa, että sitä vettä valoi mun siis ötintomukselle. Hyvä, että mulla on vaan tintaliivit päällä, koska täällä on niin helvetin kuuma. Siis Jeesus Kristus. Ei näin. Mä siitä vähän ikävää, kun vähän märkä. ei mene hyvin, en osaa. Skill issue. Jos mä etsin mun tokle samalla, mikä on se mun käsipiiltotokle tossa. Noniin, jee.
Se kun mä siis ikinä muista käyttää mun omia togleja, mä ihan fail VTuber oikeesti. Jos kattoo yhtään mitään. Mitään hauskaa. Itku on eka, sitten on vihaa ja sitten on sparkle. Jaa. Ehkä mä en tiedä, olisiko helpompaa, jos mulla olisi semmonen Steam Deck, mitä jotkut käyttää, mutta sitten maksaa rahaa. Noniin, yes. Noniin, mainos on ohi, nyt ollaan back to the business. Mut joo, jos Shakulla olisi vähän enemmän näitä lapsia, niin voisi tehdä artin Shakusta ja hänen lapsista, mutta ne on FMA-homokulukset. Oh my god, ei hitto saikaa. Voi itse, mitä niitä, mikä se on, kuolemasyntejä? Mitkä kuolemasyntejä sä assainat sille, mikä mulle ja Blitzarskalle ja Fuukikselle? Voi apua sentään. Mut ne on ne kaksani synnittämiä, mitä niille voisi laittaa? Voi herranjestaan, mä oon vaan semmonen, mä kuule synteilen niin kuin molempien puolesta täällä. Kun mä tiedän, että niin kauan, kun se toinen monitori oli käytössä. Ei ole vielä. Mä tajusin liian myöhään, että mä tarvin siis yhden jatkopalan. Mä tarvin siis semmosen HDMI naatas-palon, että mä saan yhdistettyä ne. Koska mä tajusin nyt vasta, että se näyttö, mikä mä sain mun toiset kaverilta, siis Myssyltä. Siis se oli sanonut siitä aivan varmasti mulle, mutta mulla oli mennyt jotenkin ihan ohi, että se oli joku, mä en tiedä, onko toi DVI vai VGA. Onko toi niinku DVI to HDMI, eli se näytössä on ehkä DVI. Ja sit siinä on semmonen pieni HDMI niinku tavallaan johto. Niin mut se ei niinku liitä siis mun koneeseen, kun mun kone ei oo mun pöydän päällä, vaan se on semmosella niinku tuolla vähän niinku melkein maan tasolla semmosella pikkuhyllyllä. Niin mä sit tarvitsen jonkun, millä yhdistää mun koneesta HDMI:llä siihen näytön HDMI to DVI. Mä en osaa käyttää tiedä, anteeksi ja hitaasti. Mä oon siis niin epätekninen ihminen kuin ollaan voi. Mut siis se on tilauksessa, mut juhannuksen takia siis se on delaytynyt. Niin mä itse asiassa tänään jos kyselin silleen petänsä, että hei Gigantin, joku Marketplacein partner-ihminen, mikä ihme onkaan, olisiko mun pitänyt tulla tää palaa joku, tää teidän träkkäys ei toimi. Ja kuulemma, okei, se varmaan on kyllä tulossa, sieltä pitäisi ihan kirjeenä, että jos se ei ole tullut vielä, niin oota viikkoa, ja mä sanoin, okei, nice, toivottavasti tulee. Mut siis se on tulossa, se on toivottavasti ensi viikolla, mitä saada nämä kaikki näytöt. Ja siis tää DVI-johto toimii oikein hyvin, kiitos paljon Liquid, thank you, Liquid antoi monilla Desussa tän DP, display, joo, DP-johto, kyllä. Niin sain sen tähän. Ja mä en itse asiassa tajunnut, ennen kuin mä pistin sen, että ai niin, että jotenkin se johtohan vaikuttaa kai siihen, että kuin hyvin se niinku näyttö toimii, tai silleen, niinku, että jotenkin tuntuu paljon krispimmältä. Mutta mä en tiedä kuvittelemaan mä vaan, mutta niinku, en mä tiedä näyttää jotenkin krispimmältä. Jos ei mitään muuta, niin placebo. Mutta joo, Mother of homunculuisesta Mother of VTubers. I love it. Hei, ei nyt mitään synnytystalkoita, kun peittäisi hedelmät. Käytännön kokemus tekee vanhemman, niin. Saakko juo nyt vettä, joo? Juoittiin kovaa. Mä nyt juon taas, mikä juo, kun siis luen taas niin jälkeenpäin, voi apua. En mä yhtään saa piirrettyä täällä, kun mä oon niin pampuusult. Ei kauhea. Nyt mun tää ulkoistaa tää saakelin TTS:n tekeminen niin kuin jollekin toiselle, että mä siis saadaan tänne sitä tiimiin. Kun mä en vaan saa aikaisemmin, jonkun pitää potkia mut vaan se, että nyt oikeesti istu alas ja tee TTS. Et pelaa sitä Simsia. Teet sen TTS:n. That's the only thing you need. Niin need to do. Oi. Ei oo helppoa. Ei ole helppoa olla näin jotenkin distracted aina. Kuinka isolla painolla se oikein tapahtuu? Saatan juoda vaan ohi. I don't know, man. Siis en mä edes tiedä. Must not clip out of context. Siis mä olen yllättynyt siitä, kuinka oikeesti niinku vähän te ootte klipanneet. Mä en tiedä, onko teillä niin kova myötähäpeä, että te ette sen takia klippaa niin paljon niinku mun juttuja, koska sitten kärsitte liikaa, kun te oikeesti koitatte klippailla. Oh my god. Että voi kuulee. Muistin just, eikö olisiko nyt Fuukissa, sähän puhuit sitä, että kun pelottaa, tiedätkö, mikä sanoo somessa yhtään mitään, jos sitä kuitenkin, tiedätkö, jossain kohtaa vedetään out of context, sitten jotain tapahtuu draamaa. Sitten mä olisin, että joo, en mäkään uskalla sanoa missään mitään. Sitten mä olisin, ai niin, musta liimit. Niin. Mutta tää ei ole mitään todistusaineistoa ainakaan niin hirveesti. Apua, pelottavaa. Mut joo, se Steam Deck on kyllä ihan kiva, ja sielläkin hommata semmonen, niin kuin se kuulostaa tosi hyödylliseltä. Pieni Steam Deck ihan jees, mut kyllä pystyy napista vaihtaa sivua, niin tarvii olla kuin se 4-6 nappia. Jep, mä haluaisin niinku togleille se, että se on tosi kätevä. Sillä voisi vaikka nimetä ne silleen fiksusti, että okei, tämä on vaikka tämä togle, tai vaikka tämä on itku, tämä on vihaa, ja tämä on jotain muuta, tämä on se bonk-tyyli, ja tässä on se saakelinen horni, mitä mä käytän joka tapa, niinku aina vahingossa, kun on noi saakelin
mitkä noi live 2D-striimit, niin sille yps. Niin mä mietin, että se on vähän enemmän itse silloin viimeksi, kun mä tajusin, että ai niin, tää on taas tämmönen hauska ja niinku hätö. Niin ei näin. Shaakku on lasta. Produktini Shaakku. Okei, eli hyvä, että tästä oli Apple tietokoneen kanssa, niin pitää ottaa Shaakku-yhteyttä. Joo, siis kuule, ei hätää. Mä onnistunut rikkoa sun koneen niinku aivan 100% varmasti. Nobody. Fugis, envy. Perustelu. Kateuden eläin symboli on leviathan, krokotiili ja koira. Mä itse asiassa tiennyt, että kateuden symbolina on koira. Jännää. Tää on ihan uutta tietoa. Onko siinä mitään perustelua, minkä takia se on koira? Jotenkin jännä. Joo, sait selkeäksi siis lukemisen talviin, siis ihan oikeesti. Nytkin mä oon siis niin, luen jotain teidän 5 minuuttia sitten pistettyjä viestejä, niin... Se kun tässä voisi olla tyylin diilejä tässä tiimissä, mutta ei se mitään. Mulla on niinku oma diilei, mikä on mun aivot ja lukunopeus ja keskittyminen. Näin se käy. Ja näitä kaapelista iloisella ei enää kauaa, niin on Brosted Email Setup. Joo, siinä on kyllä hetki silleen, että saa niinku rahaa vittu updatea tätä pikkupakettia tässä, mikä on mun kone. Mä just mikä puhuttikaan sitä, että jos mun pitää käydä updateaa johonkin, niin mulla on nyt 2 henkilöä, joko Liquid voi niinku hoitaa, mutta sitten Miksy. Niin jep. Hello, no niin, just kun Vehni mainita sun nimen, niin moi. Miten menee Miksy? Toivottavasti oli kivaa, on ollut mukava päivä. Siis mä en muista, oliko teillä taisi olla töitä vielä Evelin kanssa, vai te ette ollut vielä lomalla, jos muistan oikein. Mutta joo, ja toivottavasti ei ole liian kuuma siellä päin. Mut joo, sä oot liian herttainen tehdä niitä klippejä. Voi ei, onko sä oikeesti vaan herttainen? Voi kiitos, Timus. Mä olen semmonen niinku herttainen ja vahingossa vähän pervoilija striimeri. Näin. Voi että. Olisiko niinku, mä itse miettinyt, mikä olisi niinku wholesome teekö suomalaisesti, niin olisiko se herttainen ehkä? Jotenkin niinku nyt iski sillä, kun mä mietin sitä oli välissä, että olisi hauska tehdä joku, mikä toi... Mä itse asiassa updateasin noita mun about-sectioneita vähän silleen tekstiä, niin se mietin, että miten niinku, mukaan sitä suomennoksi, vähän niinku Fuukiksella on, niin kun mä striimaan suomeksi lähinnä, niin mut sit se on vaikea välillä suomentaa, keksiä. Mut joo. No jos pitäisi itse valita, niin tää olisi kyllä munkin valita synnyistä. Oh my god, noniin. Elikkä mä oon sitten herkutteluhimotus sitten. Fuukissa on siellä kateuden koira. Mitäs läpi Steam tekee itellä viidekseni miettinyt, jos hankista on XL. Et sä käyt sen niin paljon, no niin nice. Mut joo, mitäs sä teen? Ollaan töissä joo. Joo, sucks. Mutta suun lomat. Kyllä. Can't wait. Mitä Sake teki jotain fanarttikin tässä välissä? Herta jesta. Katsotaas. Mä käyn kurkkaamassa nopeasti. Käydäs kurkkaamassa. Oh my god! Oi apua! Mä avaan sen nopeasti tässä. Jos tää nyt ei hajoa vaan tää mun koko setappi siihen. Tää on hyvä tälle out of contextit niille, jotka just vasta tuli tänne striimiin, niin siellä on Krahanok tulossa viettelee Blitzaskan mutsin. A.k.a. me. Noniin. Silleen, I didn't think these were the bitches I'm gonna get, but here we go. Oi, että toi on hauska. Mikä? Kiitos tässä Sake. Aivan upea. Mut joo, mitäs Krahanok? Veikkaan, että Ivan tuki esitettyjen koiden hierarkian tajuun yrittää sysätä alfan ja tulla itse alfaksi. Tässä on Folsam kokonainen. Niin. Olet oikeassa, kyllä. Saakin niitä kappakin tossa. Mut joo, koko Sam. Villikoitilla toisin kuin luullaan, ei ole tätä systeemiä. No niin. Mikäs onkaan? Eli hopeanuolilla ei ole tällaista. Hopeanuolen koitilla. Damn, mut joo. Aika pähe oli, niinpä. Onks sun mut siis siinä koska? Kokonainen, you say! Nonni. Taas mennään. Here we go again. Noniin. Ei saakeli. Onks niin tämmöinen, kun näistä jutuissa menee sorry not sorry silleen, että samaan aikaan I'm so sorry I am like this silleen, että oh
my god, musta saa niin näin paljon tämmöisiä juttuja, mutta samaan aikaan, please keep it going. Tää on aivan älyttömän hauskaa. Voi että. Siis mä oon edelleenkin vaan se, että miten, siis mä joskus ajattelin, että mä oon semmonen wholesome, semmonen cutesy lillusta liivel. Ja sitten miten kävi? Miten kävi? Tämmönen milf-failure, basically. Tässä puhuttais vielä paljon kapuistyyli Anskan kuumasta femmutsista. Apua! Ai apua! Oh my god! No niin. Mä otan sen lisää vettä. Hetken pieni. I need more. Noniin. Pukissa Aska saa hävetä silmät päästä oikeesti mun takia. Rupee kaduttaa kohta silleen, että ei hitto, olisi pitänyt valita, kun toinen artisti tekee tää. Joku toinen kaveri. Oi. Noniin, pitäisikö nyt oikeesti koittaa keskittyäkin? Mistäs täällä niin tekin voitte keskittyä oikeisiin asioihin? Noniin, tässä on hyvä. Noniin, semmoista. Pitäis mun keksiä nyt joku wholesome aihe, mikä en olisi ikinä hävetä teikäläistä. Noniin. Se on lohdullista kuulla. Koska siis ei yleensä oikeesti ruvea mut ehti sitä, mut välillä tiiäksä mikä tulee semmonen intrusiivinen thought, että entä jos oikeesti ne on vaan silleen, tiedätkö, facepalmaa joka kerta, kun kehtaa tulla tänne striimiin, sitten vaan silleen, ei saakeli, niinku. Nyt silleen deflektaan huonosti. Oh my god, Duckmami, moi! Hello! Miten menee? Kiitoksia laidista! Oh my god, mikä on jo hetken nähty tai mitä? Also, hello everyone, in case there is English streamers, English viewers, yes. Because I think Duckpuppy maybe streams in English if I remember correctly. Mut joo, miten menee? How is it going? Menikö juhannus ok? Yippee! Voi että. Voi kun mukavaa. Ihanat emotet. Voi apua. So cute emotes. Also if there's any English viewers, please feel free to either lurk or say that if you are English speaking, I can swap between the languages. I am mainly nowadays streaming in Finnish, but I can swap. I am well, I was gonna say proficient in English, but not really actually. But maybe you can understand, maybe. Mut joo. Ja tosiaan lutkaaminen on ok. Olin elossa juuri, mutta oli hauskaa. Voi ei, elossa juuri, kuulostaa huolestuttavalta. Mutta hyvä, että oli hauskaa. Elikö se niinku ite missään, vai oliko se kotona lähinnä, vaikka jonkun kaveriporukan kanssa tai muuta, tai pelailemassa? Silleen ite olin just, mä eikä meinasin, että mä olisin ehkä lähtenyt niin kuin jonnekin muualle juhannuksessa, mutta mä olisin, että mä en jaksa oikeesti. Mä oon liikaa tapahtumissa, mä haluan olla vaan kotona. Niin kuin, kotona vaan homehtumassa. Ja niin mä tein. Kannatti. Mä olin hyvin iloinen asiasta. Mä koitan sitten keskittyä niin hetki. Oh my god, sanois tämän niin. Oi. Beautiful. Itse mä näytän kaikille tosiaan tää artti, että we are making this kind of art. This is for Koppel Vaskentuosta. Tämä on Koppel Avaskentuosteille. Hieno tilaustyö. Olen hyvin iloinen, että sain kunnian tehdä hänelle tämmöisen illustraation. Oh yeah. Toivottavasti tulee tosi hieno. Olin aika ylpeä silleen, mitä näyttää tähän asti. Oli lokaisten kanssa viettämässä aikaa, että syötiin ja juotiin. Otettiin viinaa ja sitä vei alat alta sit loppuun. Ja sitten, oh my god. No niin siis, niinku, oletan tästä, että kävi ihan muuten ok, että olit kuitenkin seurassa, joten olit turvassa ja muuta, että hyvä, että oli kyllä hauskaa ja villiä menoa. Mäkin just tuli vähän juotua tossa, niin itselläkin samaa, että kun itse en juo ihan hirveästi, niin sit oli onneksi omat frendit, jotka hieman enemmän tätä harrastaa, niin tiedätkö, tsekkaamassa, että okei, nyt sä vähän niinku, tiedätkö, mikä se on? Että okei, sä oot juonut putkeen nyt vähän paljon, että otapas vähän vettä ja tämmösiä suolakeksejä, niin sit on all good. Mut ja mä kiintoin katsoa tän ylös, mitäs muut. Mutsi, miksi sä oot noin nolot? Sano Hanska ja Puukis, kyllä. Häpeä on vahva sana. Mitäs koppeet? Puumertuudulla ja puhut Holsan vaiheiden keksimisistä. Holsan vaihe, mikä on kenenkin lempikala? No nyt tuli lempikala. Mä en itse asiassa tiedä, mikä olisi mun lempikala. Oi, kiva, kun potin tuli taas sieltä. Ei, nyt mä mietitään liikaa. Ottakaa joku basic kultakala ihan söpö.
Mut siis niin. Ei kun se on se betta-fish, siis mä tykkään siitä. Beta, tai betta, mä en tiedä onko se niinku beta vai betta. Semmonen tosi frilli, se on niinku tosi kiva, semmonen löyhelöinen. Niistä mä tykkään. Oi että. Kupparin masken kusten. Kustan juostan kuppari. Oi että. Anteeksi, mutta se on pasken juoste. Ihana kun se kornettaa tämän. Oi että. Siis aivan loistava. Mistä tietää on niinku ihan loistavaa tätä VTuber-nimi on se, että kun sit voi tehdä tämmösiä suomeksikin vitsejä. Loistavaa. Mut joo, Duckpine. No siis tällä kertaa en ollut tulpallomessa, kun Ives kävi silleen, oh god, no. No onneksi on kesä, eikö? Tämä kännikala, taistelukala, pallokala tai kivikala. Totta kai meitä on siellä kännikalan kanssa. Apua, sun mikä hikusta tulee naamalle? Sori. Nyt mä koitan säätää ne pois kasvalta. Mä just leikkasin vähän niinku mun noita etuhiusten niinku päitä tässä, mut sit nyt ne on tarpeeksi pitkät menee tielle, mutta liian lyhyet, että niissä saisi pois tieltä fiksusti. Oma lempalini on Mureena. Noniin. Oli tää ahven itellä. Oi, noniin. Nyt joku voi vastata, tiedätkö sen perusteella, että onko nätti kala vai se, että maistuuko miltä. Saakko siellä ihan tissit mälkään, joku tulee jo naamalle. Ei! Oh my god! Just sitä! Oi ei, kiitos Mitsku! Thanks for the lisää! Kiitos! Oh my god! Apua, parhaimmalta maistuu kampela. Noniin. Mä en tiedä, onko mä ikinä maistanut kampelaa. En varmaan. Mä niin hirveästi niinku, totta kai kaikki peruskalat silleen. Peruskalat käynyt läpi ja silleen, mutta vois ehkä olla ihan hauskaa joskus. Jaa, sitten saakko taas sellaista, siis joo. Vaihdettiin sit välkänä. Joo, täällä oli mulla oli pieni Saatoin kaataa vähän vettä tähän rintamukselle, kun join. Voisin, että okei, nyt mä niinku saakeli vihdoin muistan juoda ensinnäkin. Eikä vaan koko ajan vaan fucking parissa sitten, oho, upsis, kuinka tässä kävikään näin. Ja sitten, nonni. Kyllä. Saa hyvää taas vitsin aihetta. Hyvää muistuttelua. Nonni. En koskaan pääse näistä eroon. Noniin. Joo, se vahingossa läikytti vettä, nonni. Täällä nyt muutetaan tää storia. Hei. Oh my god. Siis tää fucking karkun on VTuber, eikä niinku se kamera, mitä mä käytän tähän, niin se ees... Ja siinä ei niinku näy tavallaan sitä oikeesti kamera kuvaa, vaan sit se on semmonen outo violetti mötikkä, niin mun ei onneksi että se murehti siitä, että okei, nyt paljastus jotain, jos tulisi joku, en mä tiedä, Ertoti TMS. Mutta muussa tapauksessa mä olisin varmaan silleen, oh god, niinku, hyvä kun se on kastellut, mikä kaikki rintaliivit tässä, ja sitten ei muutakaan ole mitään paitaa päällä, koska on niin kuuma. Niin siinä olisi kyllä hauskaa stream fail niinku contenttia, se oh no. Oh no, ei näin. Mä en oo valmis. En mä halua olla niin failun sentään. Sake innoittavana arttia. Mä kannatan katsoa tää itekin. Joo, ja kuulemme heiltä tuosta takaisin sijoilla, se tuntuu täällä. Oliko vähän yöllä sentään kuuluu toi, mikä ei kuulu, kun siis tuntuu tuuli, kyllä. Koska mä voin nukua siellä ikkunan vieressä ihanasti. Mutta ei oo helppoa. Oh my god. Nice! Heikki, onko se ihan susta niinku toi, mikä... Niinku, susta ihan niinku oma kuva vai löytyykö toi niinku netistä jostain? Miten, onko sulla tommonen maski? Koska mä muistan, että ehkä näyttää, mutta mä en tässä niinku tiedä, onko mä niinku luonut vaan mielikuvan itselläni silleen, että mikä se... Ihan selfie vai? Oma kuva, no niin. Jotenkin mä en muistanut yhtään, että sä omistat oikeesti ton maskin. Siis kuin siistii. Oh my god. Nice. Siis tossa sais ihan... Siis toi on musta hyvä, koska toi pose on anyway hyvin meemettävä. Ja sit kun se vielä sopii tohon Sageen piirrokseen, niin aivan loistavaa. Oh my god. Mä en kestä. Mut joo, kiva kun luot tätä mielikuvaa. Joo, olkaa hyvä. Voi. Valitettavasti, jotka on nähnyt mun IRL, niin mä luulen, että se ei ole semmoista niinku, mikä mielikuvakarkkia kuin luulis, mutta ei se mitään. Koittakaa kuvitella vaan tää VTuber siihen, eikä mun IRL self.
Oh my god. Aivan järkyttävää. Järkyttävää kontsaa. Niin miten mä nyt voin niinku, siis mä ajattelin oikeesti koittaa vaihtaa jokin wholesome topikkiin, mutta en mä nyt pysty, kun tää taas tämmöstä niinku fucking pervoilua, mutta ehkä jossain kohtaa. Ei sillä, että tuli kyllä tarpeeksi avattua taas sydäntä silloin viimeisessä liimissä, niin sinänsä ei nyt olekaan onneksi tarvetta. Ei ole tapahtunut mitään kriisiä. Thank God. Koska sen nyt tästä puuttuisikin. Mikä on tosta ihan kiva kyllä, että ei oikeasti ollut mitään silleen kriiseilyä. Mä näin kyllä vähän semmoista niin paineisunta kyllä jotenkin tuohon eksään liittyen, mutta ei onneksi sen ikävämpää. Sitten vaihdetaan vaan silleen noniin. Onneksi se oli unta ja kaikki on oikeasti aivan täysin hyvin ja loistavasti. Odotan innolla Kota Expoa ja muutenkin chanceja päästä näkemään ihmisiä, jippii. Gonna be so nice, so nice. Haluatko uuden wholesome-aiheen? Tai se, kun puhutaan jostain vielä lempiväreistä tai muuta? Anna vaan. Mä tykkään vastata kysymyksiin. Eli just mietin, mikä se on, mikä lempikala, lempieläin. Minä päätän siitä, ei kun, noniin, apua. Hui sentään, aivan mahtavaa. Eikö siis sitä huolit, että siellä on aika wholesome? Tosi wholesome. Shaku ja wholesome. Hei, kato emote on. Apua. Oh, mulla meni melkein kanssa taamaluksi joskus tiimit, joo. Mut se on se, että mikä toi... Minusta se on ihan ok, kunhan se just on niinku miettiäkö, mikä se on. Tai mäkin koitan yleensä olla se, että ei meillä niinku sentään ihan liian... Mikä se on? Jos on surullisia tai masentavia aiheita, niin mä koitan aina niinku, vähän niinku lopettaa sen silleen niinku, enemmän happy note. Tai silleen vähän niinku pomputella sen sekä että. Ei se ole enemmän semmoista niinku discussion eikä sellaista niinku, mikä se on. Tai toivottavasti, totta kai mäkin olen sanonut aina, että sit saa sanoa, että jos on semmoinen, että okei, nyt on liian synkkää tai joku semmoinen aihe, että nyt ei niinku, mikä se on, tulee vaan paha mieli. Sitä jotain vastaavaa, että nyt sinä, mikä syötät liikaa tämmöistä synkkää mössöä täällä meille striimissä, niin no thanks. Mut kuitenkin. Mut lähtökohtaisesti se on, kun se on sinun striimisi, niin kyllähän se on ihan ok tavalla jakaa tuntemuksi, eikä se, että jakaa tunteita ole välttämättä draamaa. Draama on ehkä enemmän sitä, että sit rupeaa jakaa just silleen jotain, mikä se on jotenkin mikä se on, name-bombaama jotain, että nyt tämä joku, en mä edes tiedä. Onneksi me ollaan nyt anyway niin pieni striimi, ettei meillä oikeesti oo mitään sellaista, vaikka jotain beefiä ihmisten kanssa. Mut niinku, jotenkin, mä kuitenkin sit siinä ehkä menee suoraan jaat yhtäkkiä, en mä tiedä. No just, että mähän en oo käyttänyt mitään käyttää nimeä, vaikka sitten mun eksestä plus mun eksä teki niin rumasti, että hän kyllä ansaitsisikin kyllä vähän saada niinku, mikä se on, kuononsa, jos olisi mikä internet presenssi, mutta just, että kyllä se minusta on ihan ok. Ja ollaan kuitenkin aikuisemmin tietää, missä rajat menee yleensä. Mut joo, mikä on kenenkin lempikissaratu? Moi Myssy! Siis sä voi kirjoittanakin johonkin kohtaan, mutta anteeksi, mä yhtään huomannut. Vastasinko mä sun WhatsApp-viestiin? Mä en muista. Eikö kyllä mä vastasin? Joo, kyllä mä vastasin siitä. Silleen, että on niin pisi piinyt tällä viikolla, mutta Viherniilin hauki. Nyt mun täytyy googlattaa, koska mä en ole kuullutkaan. Mä opin jänniä uusia kaloja. Viherniilin hauki. Wow, sitä on tämmönen vähän niinku... Ja se teki näitä eka liskolta, kun katsoin sen. Aika jännä. Onpa mielenkiintoinen. Ei vitsi. Ja sitten kenkilikempi kissatato, jos ei totu, niin välitys. Mä tykkään siitä, mikä on se, kun silloin... Onko se just Scottish Fold, millä on semmoset niinku taitetut korvat? Ainakin se kuulostaa, kun se nimi on niinku Fold, niin että sillä on taitetut korvat, mutta se on söpö, mä tykkään. Ja mä tykkään anyway kaikista semmoisista tosi kaatavaisista kissoista, ne on aivan älyttömän suloisia. Kyllä. Ja mä myönnän, että mä tykkään myös semmosista vähän niinku, ei niinku semmoinen, että on niinku supertuttu siis se kuono, mutta semmoinen vähän, tiedätkö, mikä lyhyempi kuono, ne on aika söppöjä, kun ne on semmosia, en mä tiedä, jotenkin, I don't know, sympiksi. Saako lempimakaronit? Lempimakaroni on, hyvä kysymys. Mä kyllä tykkään kaikista hauskoista muodoista, siis mä takaisin lapsena siis sellaisia jotain, mä en muista, onko ne jotain, eikä ole mitään dinosaurus, jotain niinku, makaroneja nyt silloin ollut, mutta siis jotain, niinku, missä on eri värisiä, ja sitten on semmosia jotain hauskaa kuvioisia. Mä oon miettinyt, että mä kaida aikuisena haluaisin ostaa semmosia, missä on sydämen muotoisia, kun mä näin joskus niin semmosia makaroneja, mutta sit mä en ole syö makaroneja kyllä enää niin paljon. Mut ehkä semmonen ihan perus... No semmonen niinku ne simpukat, ne on ihan kivoja, mä tykkään niistä kanssa. Mut joo. Kiitos Emptu muuten. Moi Emptu! Mut joo, kiitos, että sä postatit sekistä. Mä istuin äsken ihan hirveän huonossa asennossa, anyway pitkään, niin hyvä. Mulla meni edellistiimi niin toksiseksi, että piti mutettaa diskot täysin ja Slim piti lopettaa. Eikä!
Oh no! Voi hitsi! Onpas kuulia. Mutta olis toi niinku, mikä et itellä meni toksiksi, vai onko se jotain niinku ihmisiä siellä, jotka oli tosi toksik tavallaan, että se piti heidän takiaan niinku just mutettaa se Discordi. Koska toi on tosi ikävää, jos se niinku, mikä se, niinku muiden tavallaan takia joutuu, koska sitten ne ei osaa silleen, mikä ottaa huomioon, että kun toisella on striimi käynnissä, niin sä et voi niinku ihan kaikkea niinku, en mä tiedä, tuulettaa tai etenkin jos se on semmoista oikeesti niinku tämmöstä, niinku, mikä, just kun puhutaan niinku toksisuudesta, niin se ai. Joo. Tai tietenkin voi olla itekin. Joo. Sekin ihan. Joo, muiden takia kun en saanut käyttäytyä, joo, siis tää joo. Mä puhuin itse, niinku, mikä se on, jos ite puhuu jostain jakaa elämää, mutta toihan on ihan eri juttu, siis niinku oikein, siis toi on sitä oikeeta draamaa, joo. Että muiden takia joutuu tolleen, että ei hitto. On kyllä tosi ikävää, ei oo hauskaa. Sori, että sä joudut kokemaan tommosta. Minä sanon, kiukku. Pout, missä on mikä toi kiukku, mikä tämmönen. Ei tämä. Muistakaa, että jos te olette jonkun toisen Steamissa, olisi kaikki on täällä fiksuja, joten minä en usko, että te ikinä sortuisitte tämmöiseen, mutta jos olette muiden Steamissa, niin sitten jätetään ne toksiset puheet ja tämmöiset käytökset sinne kotisohvalle. Että ei tämmöistä. Ei tämmöistä. Mut joo, no mä just saman paikalle. No niin, oliko sulla ihan kiva päivä? Joo. Vielä niillä hauke ei ollut yhtään mitä odotin. Ne on kiva, joo. Oi että. Jos Scottish-foldi. Joo. Oi että. Mikä vitsi tykkää Scottish-foldista? Sorry, että mä oon taas jälleen kerran tämmönen fucking slowpoke tässä niinku piirtämisessä, mutta ei voi mitään. It happens, kun haluaa höpistä myös, eikä vain mikä se on, olla hiljaisuudessa. Joo. Kes ihme ihan ötökkämato oli, kun löysit sieltä puskasta. Oh my god. Ötökkämato. Mut joo, Shell-Shape mä katon ton oma suosikki, joo. Sitä on kiva, kun sit niiden kanssa niinku, siis mikä se on? Kun ne on sen muotoisia, niin mä katon ihan menee siis sisälle sitä jotain täytettä tai mitä tahansa sit syöt sen kanssa. Jotain vaikka kastiketta tai muuta, niin sit se on kiva semmonen. Goblin Shark on aika kaame. Se on! Siis mä vihaan Goblin Sharkia, se on niin ikiluuki, se oh my god. Siis oikeesti mulla on tuossa paineisi sit, kun mä oon nähnyt Goblin Sharkin tyyli ekoa kertaa, siis hyi. Joo. On pahoillani, että on niin toksinen. Siis sä oot niinku siis sä oot niin auttamaton. Mä en niinku, siis oh my god. No ei oikeesti. Me ollaan vaan pervoja täällä, me ei ole toksisia, me ollaan vaan pervoja. Meitä ei voi ihan auttaa, sori, me vaan we just be like this, mutta ainakin meillä on toksisia, se on niinku meidän ainoa tämmönen tiimin trait. Mut joo, en tiedä, olin Napapilleerissä veikasin jotkut perhosen toukaksi apua. Jännittävää. Joo, ne toksiset puheet suotaan perhosen nimenomaan. Asu moi vaan sille, miten menee? Toivottavasti menee hyvin. Joo, anteeksi, että on niin toksinen. Oi apua. Mut joo, oma lempikissillä tuo Sphinx. Joo, Sphinx on niinku kanssa, mä oon oppinut tykkää sit enemmän niinku rotuna, mut mä en niinku, mikä se on? Ei se niinku mun lempi edelleenkään oo, mutta niin on kyllä ruvennut olemaan. Mä oon nähnyt ne paljon söpömpänä nykyään. Mut joo, mitäs onkaan? Okei, varsinkaan jollain Google-reversen kuvahaulla löytyy. Ehkä. Jännittävää. Ja just sen takia tykkään Shell-Shapeista, jos vaikka jauhelle kastiketta, niin se menee sen sisään, joo. Njam. Lewd Pillet ja Tox Maxing! Tai kato sitten, kun mulla tulee se mun, mikä toi, Villain Arc, kyllä. Siinä mä rupean Tox Maxing. mä oon jo aika pitkällä tässä Lewd Pillet, mutta siinäkin on kyllä matkaa, tulee oikeesti semmonen, siis mikä onkaan, mä täytin niitä, nyt kun on noin Small VTuber Award, joku tämmönen nominations, kun sitten yksi tämmönen, onko se mä en muista yhtään, siis anteeksi, hiljaisesti muista sen ihmisen nimeä, mutta tämmönen, niinku Petra pitää semmosia niinku Small VTuber Awardeja, niin sitten toi just Maipupun laittoi siitä silleen, että hei, tää on tämmönen menossa. Niin sitten siellähän oli joku LewdTuber-kategoria, mutta en mä niinku tiedä oikeesti, en mä katso LewdTubereita, mä oon ite vähän tämmönen mä saan puhua. Unintentionally lewd. Joo. Mutta en laittanut itseäni sinne. Mutta ehkä joskus. Mä oon juonut vettä, koska täällä on mainoskatko. Nonni. Mä katsoin yhtä just nyt. Mennäänpäs hetki. Tiedätkö mun taas? Noniin. Täällähän me vaan. Lewding. Oh my god. Oh. Jos mä en olisi niin huono pitää pokkaa,
ja mun ääni olisi jotenkin söpömpi kautta semmonen kunnon oikeasti naisellinen, semmonen mami voice, niin sit mä ehkä olisin ruvennut lyyttuupeliksi. Koska mua niinku pikkusen, mua niinku low-key kiinnostaa, mutta sitten mä en oo valmis tekemään sitä jumpia, etenkään näillä mun Gremlin persoonalla. Se ei ehkä ihan mätsää. Voi että, haidaan sun sillä Shaakollekin lyyttypertäkin. Nonni. Mut en tiedä. Mut kai se riippuu myös siitä, että mikä on niinku lyyttuuperin, niinku, mikä se on se definition. Että onks lyyttuuper nimenomaan semmonen, joka tekee semmoista niinku hyvin niinku erotiikka-kontenttia, onks lyyttuuper muuten vaan semmonen, joka puhuu tavallaan tämmösiä, en tiedä, pervoille kautta aikuisvitsejä. Koska sitten siitä tapauksessa mä olen kyllä jo siellä vähän niinku kategoriassa, mut mä en vaan niinku, mikä se on? Mä en tarkoituksella esimerkiksi puhu pelkästään niinku tyyli jostain, en mä tiedä. En tarkoituksella käännä noita mun striimiä lyyt suuntaan, se vaan tapahtuu. It just happens. It's not me, it's you. Terveisin osoitan syyttävän sormella, koska enhän minä ikinä. Mä olen vieton pikkupulmunen. Oi. Gremlin persona is the best. Mä just mietin, että mä oon tehnyt sitä mun uutta mallia, mutta mietin, pitäisikö mun kuitenkin vähän niinku, vähän muokkaa sitä, vähän tehdä naamaa uudestaan, jotenkin tuoda se Gremlinia enemmän, tai ylipäätään Gremlifoida sitä. Kun se on nyt niin pure and innocent, mutta sit silleen, olenko mä pure and innocent? Vähän valitettavasti hard soul, niin Oh my god, Shaakun tekit art comedy, edgy, soju, drama. No on tää vähän, mä luulen, että mä oon ehkä semmonen edgy personified. Niin kamala. Mut vielä ei ole liian myöstä hommaamaan voice changeria. Tämä. Vähän semmonen mataloittaa, niin ehkä sitten siitä. People would live Gremlins too. No siis tämä. Mä siis koitin, kun mä mietin, tiedätkö, mä mietin sitä, että mä haluaisin, kun mun teemahan on niinku tavallaan feeri, mutta mähän en tavallaan näytä oikein feetiltä tavallaan muuta kuin totta kai, että mulla on tosi suippukorvat ja sit vähän semmonen, tiedätkö, tämä mun, miten sanoisin, se, että on niinku isot silmät, tosi tämmönen, cute, niin ja sit totta kai tavallaan niinku lyhyt silleen, proportions ja muuta, mut niinku jotain, että näyttäisi niinku joko, että enemmän feeri, tai sit mulla olisi joku muu juttu siinä, joku extra juttu, että mä oon niinku feeri something, tai something's fairy, I don't know. Mutta niin mietin, olisiko nyt hyvin Goblin fairy? Se koitin etsiä niinku nimenomaan tämmösiä niinku, siis söpöjä tyttö Goblin artteja. Ja sit, niin. Sieltä tuli sit aika lailla semmoista vähän niinku, pikkusen ehkä muuta materiaalia, mitä Safe Search koitti kovasti peitellä mulle. Se oli silleen, että ei, mitä sä oot etsimässä, älä lopeta. Niin Ai. Sitten oli vaan se, että jaa, nonni. Mutta löysin kyllä hyviä referenssejä. Goblin. Nonni. Shaakko, Poison Fairy, kyllä. Miten näitä enemmät on nyt nimeltään, jota voi lisätä monelle, niin olisiko sädekehä? Oh my god! Voi se ei muuta, toi on hyvä idea. Ei hitto. Ai niin, sädekehä ja sit ehkä joku, mikä kunnon Devil Hornet. Mikä se oli jokuhan, onko se Trapper vai joku muu? Mutta musta monikin ihminen oli sitä, tiedätkö, että tee joku horni niinku tommonen emote kautta semmonen joku mode, että aina kun mä oon tervoillut, a.k.a. I have been horny, niin sit mä lisää sarvia itselleni. Ja mä olin silleen, että tää on loistava idea, mutta voi herra jumala, mitä sit sille käy sille mallille loppujen lopuksi. Mä oon vaan sarvia täynnä. Voi apua. Sarvekas kaveri. Kyllä. Mut joo, mitäs täällä muuta? Mä annan sun paras vain mam ääni. Ei vaan nolottaa liikaa. I can't. Siis sekin, että mulla on kestänyt niin kauan, että mä osaan tehdä se niin kuin tosta vaan tyyli Steamissa tai Ostin jossain Discordissa. Mut siis apua. Aina kun mä koitan olla semmonen apua. Laimaa. Ei. Siis just huomaan, että mä heti rupean heti nössöilee. Ja sit se on joko, että mä oon tosi hiljainen, tai sit mä niinku breikkaan kesken lauseen sen impression. Oh my god. Ehkä mun pitää tehdä joku, mikä se on, joku drinking game juomapeli stream, ja sitten siinä mä rupeen niinku, et sit kun mä tarvitsen Unhinged, niin sitten lähtee sieltä kaikki impressiokokeiluja, niin voi apua.
Musta muutenkin tuntuu, että ehkä pitää vaan kollaboida enemmän. Musta täytyy jossain Let's How Company kanssa paras, kun sit sä et niinku oo siellä koko ajan tavallaan, etenkin jos mä ite striimaan sitä, niin mä oon muinen striimissä, niin sit puuttuu se paine, että sä ite niinku performaat. Niin sit on helppo olla siellä semmonen typerä, ja sit vaan niinku just mennä silleen, ja sit kaikkea jotain koittaa, en tiedä, ääninäytellä, I guess. Oh my god. Siis ajattelukin tällä hetkellä vaan nyt liian standard. Ei pysty. Ei. Mua pitää lämmitellä ensin, sitten se lähtee sieltä. Onko se nyt taas niin väärä? Tämä on hyvänen aika. Help me. Help. Mutta joo, Pululla on enkelidemonit lemedemi. Mä en tiedä, että Pululla on enkelidemonit lemedemi. Osaan puhua tedemi. Mä itse asiassa päässyt katsoa, kun Pulun striimeen hetkeä. Täytyypäs mennä. Mitä täällä kävi? Hetkinen. Noniin, nyt se on kunnossa taas. Mut joo. Pululla on muutenkin ihan siis banger noi emotet ja kaikki nää tedemit ja ylipäätään siis Steam setuppi silleen, että oh my god. Pulu the best. Mä tajusin muuten, että mä ikinä antanut shoutouttia Fuukikselle, kun se enkä mä antanut Dogpapillekaan shoutout. Voi hitto, ootas hetki. Mä annan Mä en muistaa antaa Dogpapillekaan shoutoutti Fuukiksen jälkeen, mutta siis jos et oo seurannut Fuukista vielä, niin käykää seuraamassa, voi hyvän aika. Ja samoin käykää seuraamassa Dogpapia, molemmat on amazing, mahtavia. Taas mä en missään jotain muutakin, täytyy käydä katsoa, eikä mä missään jotain muutakin teiniä. Oh no, mä ihan failed streamer. Oh my god. Herra jestä, ei se mitään. Mut joo. Niin miksi ostin uuden kovalevy kotelo? Niin kun sä puhuit siitä eilen, että siinä oli joku ongelma, niin hyvä, että sä sait hyvin nopeasti sen ostettua. Tästä ei ollut ihan älyttömän kallista tai mitään, koska sit hän pituttaa. Jos vaan puoli. Mä haluan korkean kostin tedemi, joka sytyttää hullut varoitukset ja pillit. This team is too horny. Please evacuate immediately. Vaan puoli mun takas modi. Voit sä laittaa ton sädekehän tedem idean, niin sitten tämän sinun johonkin meidän vaikka DM:iin tyyliin säilöön, että mä muistan näin myöhemmin, koska toi olisi oikeesti ihan vitun kova. Sädekehän, joka menee pimeämmäksi, oh my god, se korruptio. Oh my god. Sädekehän, joka välkkyy kun likkinen lamppu. Oh my god. Ei hittoa. Oh my god. Ja loistui noin. No Shaco Steam lähtee liikaa lapasta, niin taitaa TV, mikä vaan sammuttaa Steamin kokonaan. Siis sehän, joillakin ihmisillähän on semmonen tosi korkea point-revardi, että lopeta striimi. Silleen, että nyt se loppuu. Niin ehkä toi voisi olla semmonen. Ja itse asiassa yhden viitupilta tällainen siis literal, kirjaimellinen nuke-striimi. Sitten sieltä tulee semmonen pommi, mikä niinku hemmetiltä jättää striimin. Mä en tiedä, meneekö se striimi pois kokonaan, mutta se niinku on semmonen slow-mo oikein tippuu sieltä. Sitten kaikki vaan menee aika valkoisesti, ja läjähdi sitten menee valkoiseksi. Sitten mä en tiedä, mitä sen jälkeen tapahtuu, kun mä en ole käynyt katsomassa, mutta aivan siis banger-idea, rehellisesti. Helppo olla toksik muiden striimissä. Hetkinen, mitä mä oikein sanoin? Apua. Ei, en mä tarkoita, että pitää olla toksik. Ei mä nyt toksikaan jo ollaan, vaan no, nyt mä aion itteni numerikkaan. Ei se, mä siis sanoin, että voit pertamoilla muiden striimissä, mutta en mä nyt sitäkään halua tehdä. You guys don't understand, you don't understand. Kun Shaco meidän Klee ja molemmilla on sweep-korvat, mutta mulla tulee enemmän Nahidasta Shaco mieleen kuin Kleesta. Oikeesti? Apua. Vai että? Siis, vai että Nahida tulee musta mieleen? Voi! Oi kauhean. Hetkinen. Lopeta striimi 50 points. Mitä vittu Basilta? Just se mä tiedän, mä siis avaan sitä tiimiin, sit vaan välittömästi niinku mä ensimmäinen pervoilu sit joku on vaan silleen, nope, mene takaisin, mene tätä horlitseille. Mä oon silleen, okei. Nahidalla on se energia. Oh my god. Mä ite vaan silleen, onks mä niinku worthy of Nahida energia, koska tunten mä ite niin. Oh my god. Mä olen järkyttävä. Mut Nahida on kyllä semmonen, se on tavallaan semmonen ihanan, mikä se on? Se on niinku kypsä, mut se on myös se mischievous tavallaan. Sillä on semmonen pieni mischievous abilitystä tai mikä toi kyky. Vibe, niin oi että, sit mä pelaan Nahidaa taas, Mä nyt vihdoin sain sen mun Gensinin niinku lataukset toimimaan, niin mä pystyn ehkä pelaamaankin, joten oi että. Can't wait.
Oi, että. No niin, nyt mä sanon sinne sormet tästä. Heti pitää hiljata, kun se tekee sormia, koska voi hiljestä. Ehkä toi on ok. Ehkä. Mut joo, minuakin saa sieltä... Ei kun niinku... Joo, minuakin saa sieltä, kun kerran 2 kuukaudessa ehtii Steamaa, kun on ihan deadline, kun joutuu opiskelemaan. Niin joo, kun sä pääsit opiskelemaan, niin... Niinpä. Voi että. Miten sulla on muuten mennyt se niinku muuten kuin, että sua väsyttää? Jep. Se on kyllä vähän ikävä sit, kun opiskelukin on kuitenkin, etenkin jos on koko aikasta, niin sehän käy työstä. Niin täysin ymmärrettävää. Ei oo helppoa. It is not easy. Käydä läpi täällä nyt näitä, niin taas. Missä mä itse laitan nyt sen duckpop vilkatas. Duckpop. Mitä? Tuntematon mä siis shout. Mä aion huutaa vaan. Shout! Shine in the dark and you're to blame. Jotain you give love a bad name. Siinä oli hieno karaoke. No niin, nyt on niistä mahtavaa. Kui sä kehtaa, Saku? Oi apua. Mut joo, itekin sliimasin, mutta aina tulee jännitys, kun alkoi sliimaa. Siis sekin, että vaikka mä olen nyt sliimannut, siis silleen, kun miettii, että jonkun vuoden 2... Mä en edes muista, milloin mä aloitin sliimaamaan. Eikö on siitä nyt enemmänkin? Onko se 2... jotain? Alle 2 vuotta, 2 vuoden luokkaa. Mutta siis silti huomaa, että jos ei niinku mikä se striimaa jatkuvasti, jos on pienikin breikki, tai nytkin mulla on ollut siis tosi paljon breikkiä, että mä oon ehkä saanut niinku yhden striimit just, jos sitäkään. Niin sit tulee semmoinen, että ei hitto oikeesti, tulee niinku hermostuttaa ihan hirveästi ilman mitään syytä. Ja mulla oli tänäänkin mulla oli semmonen, että apua, niin kun, et onks tää, jotenkin semmoinen olo vaan, että teekö mä nyt ihan hirveän virheen, kun mä tuun tänne. Mut huomaa, että sit kun sitä rupeaa vaan tekemään, kun sä oot siellä Steamissa, niin kyllä se siitä. Se on vaan niinku, siis se pahin on ilmeisesti aloittaminen. Se, että sä saat potkastua itses vaan niinku pistämään sen liven päälle. Mut se on kans tosi, siis taas semmoinen helpommin sanottu, koska sanottu kun tehty, kun sitä on helppo niinku, mikä se onkaan. Sitten testata tavallaan sitä, ja sitten on hyvin paljon semmosia niinku, tavallaan odotuksia vaikka, että vaikka samaan aikaan tiedostaa sen, että okei, sä oot niinku starttaamassa striimaamista, ei sun oikeesti tarvi niinku silleen, ei siksi tarvitse olla hyvä, ja muutenkin hyvä striimeri, mikä on hyvä striimeri, I don't even fucking know, mut sit niinku asettaa sellaisia paineet tavallaan itselle tosi helposti siitä, että millainen niinku, jotenkin, miten sen pitäisi mennä, että pitäisi tehdä hyvin tai jotain vastaavaa. Jep. Ennen ekaa striimiä hikoilin yli 2 ennen kuin sain painettu nappia, siis se on täysin ok, mut se kyllä tulee helpommaksi. Mä voin luvata, it's okay. Ja se on ihan ok. Ja saat olla ylpeä itsestä silleen, että vaikka siinä meni se 2 tuntia, niin sä kuitenkin sait painettua sitä nappia. Mutta tänään aion painaa sitä nappia. Noniin, you can do it, I believe! Sä pystyt siihen. Ja sitten, ei ole siis pakko, mutta sä saat mainostaa sitten myös siellä promoissa ja muualla. Itse mutta oota hetki, vois mä vaan klikata sun nimeä ja seuraa siitä. Miks mä vois silleen tehdä? Tosta. Seuraa. Noniin. Nyt mä sit saan ilmoituksen siitä. Ellei Twitch kuse, mut siis pitäis saada ilmoitus. Noniin. Mut joo, mitäs toi dashboard? No eikä asti ole uutta asiaa tullut tässä 6 viikon sisään, mutta eikä elokuussa sit kun jatkuu taas. Ei te vituttaa, kun porukka vaan itkee kaikesta ihan turhasta siellä. Saatiin eilen kotitehtäviä, niin kaikki huutaa, että perkele vittu, en mä ainakaan ehdi tehdä mitään tehtäviä. Niissä meni noin 10 minuuttia, kun piti lukea 2 sivua. Ja kirjoittaa 2 sanaa. Eikä pitää 10 sanaa. Siis tää vittua, niinku. Meanwhile, siis mä oon sit mun vitun siellä koulutuksessa, kun oli toi, mikä... Muistan, että puhunut siitä, kun mulla oli semmonen UX-käyttäjäystävällisyyskurssi. Ja sit siellä oli, että piti tehdä tyyliin, mikä se onkaan. No totta kai siinkin oli siis viikko, mutta siis totta kai ottaa huomioon, että meillä oli siis tunteja siis joka päivä. Sitten oli niin totta kai monet kurssilta niin ohjelmia, plus me tehtiin niin sellaista peliprojektiin, totta kai sekin oli aika sellaista vapaa-ajaa, niin kuin, että tekee paljon vapaa-ajalla sitä. Koska sitten päivällä olisi kursseja näihin liittyen, niin sitten me saatiin joku just saakeli joku 10 jotain, mikä se oli,
mikä point slide designia, ja sit sun pitää niinku käyttää niissä erilaisia kaikki juttuja, sit sun pitää selittää se, minkä takia sä käytit näitä, sit pitää joku vitun raporttia, missä pitää olla joku vähintään joku tietty sanamäärä ja muuta, että tohon mä oon sanonut, että on ihan vitun fucking easy, niinku mitä, lue 2 sivua, mitä vittu. Oh my god, ihmiset kyllä inise. Se on kyllä tosittavaa kyllä tommoset tätä, kun ei oikeesti suhteuta sitä. Siis totta kai, jos ihmiset käy töissä tai muuta, niin okei, joo, sure, niin kun, kyllähän sitä niin tekisi paljon mieluummin muuta kuin tekisi jotain tehtäviä. Mutta sitten jos on oikeasti tosi vähän se määrä, niin, ja sitten tommoinen, että sä voit tehdä sen nopeasti. Siis tyyliin, mikä, teet vaikka siellä saakelin koulussa, tai en mä tiedä, onko se niin etänä tai muuta, niin tee vaikka jollain tunnilla. Jos joku tylsä luento, niin tee vaikka silloin. Ei se ole niin kuin, loppujen lopuksi paha sit, jos on tommonen vaikka vastaava tehtävä. Niin Et jos se ei oo mikään semmonen tee 10 sivun essee, niin all good. Mitä mä vihaan esseitä, mä oikeesti. Siis, mä oon niin onnellinen, kun menin tonne ammattikorkeakouluun, eikä tarvinnut kirjoittaa enää esseitä. Oh. Thank god. Mut joo, mitäskö tahdoin? Nyt mä keksin jotain. Silloin kun teetin teille sen DM-jutun, jossa te kerrotte hahmon avulla, minkä vipan annan teille, niin tää on vähän sama taso. Okei, jännää. Joo. Mut joo, asetin vetää jo. Ei tule jos pitää taukoa. Niin. Mut joo. Ja opiskelee palkanlaskijaksi kyllä. Työkkätin jälkeen kurssi. Mutta on ihan kiva, että sä pääsit siihen, kun mä olisin miettinyt, että mä ehkä mä olisin sama, jos mä nyt onnistu saamaan työpaikkaa, kun nyt on ollut vähän köyhästi, niin kuin pääsy minnekään. Tai mä en muista, että oliko nyt mitään palkanlaskijaa menossa täällä Tampereen suunnalla, mutta tuli jotain kursseja, mihin ne haut lopputyyli jossain elokuun lopulla. Niin mä oon pistänyt ne itselleni vähän niin kuin merkille, että okei, että jos mä nyt saan elokuun mennessä mitään työpaikkaa tai harjoittelupaikkaa tai vastaavaa, niin sitten mä vaan ilmoittaudun niihin ja toivottavasti saan jonkun koulutuksen, mistä voi saada ehkä jonkun palkkatyön, voisi olla ihan kivaa. Joo, tää on siis työkkätin kurssi, niin ei voi olla töissä saman aikaan, on vaan työttömillä lomautetuilla. Joo. No niin. Aivan. Niin, et sitten vaan silti pinisee siellä. No niin, semmoista. Ei kun niinku, mähän pääsin niinku yhteen silleen melkein tommosen vähän niinku teklykoulutuksen, mutta se oli teklykoulutus, et sitten ehkä vähän eri. Mut sit siellä oli musta tuntuu, että kun siellä oli niin paljon nimenomaan lomautettu, ja toisin sanoen niillä oli niinku kokemusta, niin sitten mulla ei ollut mitään chanssiä, niinku mulla ei ollut mitään, se oli joku tämmönen viestintä AI joku homma, mutta se oli hieman sad, mutta ei voi mitään. Kyllä minua jossain kohtaa lykästää, I hope. Mutta sillä välin I'm making the best out of my situation. Tällä, että tekee kaikki vaikka näitä arteja ja muuta, niin joo. Ja kylläkin mulla menee silleen ihan ihan hyvin kyllä huolimatta tästä tilanteesta, että ei ole mitään töitä. Vaikka se onkin vähän sellaista rassaavaa. Joo. Postaa fiktiivinen parivalko, joka kuvaa meidän välistä suhdetta. Mun ja Oscarin suhde on tyyli Ash ja Gary. Ash ja Gary! Mun ja Saken suhde voisi kuvata ties kuin monella, mutta sanotaan vaikka Tansilo ja Inosuke. Sakun kohdalla nainen Wanderer. Olis Wanderer sulle? En tiedä. Oh my god. Oi vitsi. Kuulostaa niin. Se mä edelleen kestä, kun Nahina on jotenkin mun silmissä niin semmonen innocent piini. Sitten on silleen, okei, mä annan Nahina vibes silleen, oh my god, do I even deserve this? Huvittavaa. Mut joo, missä siis mä tein sen suomeksi, tai usein, että en ole kirjoittanut mitään suomeksi vuosiin, kun meillä on ollut kaikki kun sitä essetentit sun muut englanniksi, niin nyt oli ihan silleen, miten suomi toimii, siis tää joo. Ja musta on niin typertä, että sä oot tekemään sen suomeksi, kun sun aihe on anyway semmonen paljon, että ihmiset tulee käyttää sitä englanninkielisenä enemmän kuin, eikä siellä ollut niitä ihmisiä, jotka käyttää sitä suomeksi, mutta on se niin hauskaa. Mut joo. Mut ainakaan ei, kun siitä ei ole sitä kontenttia suomeksi tavallaan, eli kontenttia suomeksi, siis niin kun tehty suomeksi tästä kyseisestä tutkimuksesta, niin eipä sitten ole vataa kyllä inistä niillä sun ohjaajilla tai muuta, että jos on jotenkin, en mä tiedä, vääriä käännöksiä tai muuta. Byrokratia on aivan helvetin hauskaa. Hei, ei nyt lähdetä laskemaan mun palkkaa, senhän pitää vaan nousta. Tämä, oh my god. Fucking me. Vitsi. Ei hitto, mulla on vähän sama. Vuoden käyttänyt 90% ajasta enkkuu, netissä kaikki enkuksi yms. Nyt joutuu opiskelemaan käyttämään Word ja Excelin suomesti ihan hukassa. Tai no siis muutenkin käytetään kotona englanti 90% ajasta, joo. Se on kyllä hauska, kun teillä on tolleen päin. Jep. Nyt mä oon ite vaan tämmönen, mikä se on, mä puhun suomea täälläkin, eikä mä sitäkään osaa kyllä läheskään tarpeeksi kunnolla, mutta sulta otetaan ekana pois.
kamalaa. Transportilla on nyt kun kaikki niin mikä toi Power maailmassa, se vaan ottaa kaikki meidän, laskee vaan meidän palkat. Ai. Ottaa sitä vähän itselleen pientä, mikä se on, provikkaa. Oi. En mä tiedä, onko se oikeasti sota? Lol. Oi. Mä mietin, pitäisikö mun koittaa nyt kun mulla on toivottavasti aina se Monster Hunter. Mä luulen, että mä koitan varmaan siinä puhua vähän enemmän englantia, mutta todennäköisesti vaihdan taas suomeksi jossain kohtaa, koska se on niin kuin, mikä se tulee vaan niin smoothisti. Oh my god. Jotenkin se vaan, kun, totta kai kun suomen kieli on se äidinkieli, niin se niin kuin, jotkut jutut vaan tulee sieltä smoothimmin. Mä oon paljon siveellisempi, kun mä puhun englanniksi. Mutta ehkä se olisi ihan hyvä välillä tehdä niinkin. Ei ole näin unhinged. Mutta olis meidän tyyli sitten? Oh my god. Onks mun ainoa value se, että kun mä oon perversi? Niin. Heemutsin kieli, kyllä. Oh my god. Olisi kyllä hauska olla semmonen paljon, en mä tiedä, niinku edes vaikka suomeksi, mutta niinku, totta kai englanniksi myös, olisi kiva niinku olla paljon sanavalmiimpi, olla enemmän semmoista niinku, vokalpuria, sanastoa, mistä vaan ammentaa. Musta mä oon jotenkin niin, en mä tiedä, oikeesti köyhä sanallisesti, niin sit se on vähän semmoista, en mä tiedä, sad. Mut ei se mitään. Mä oon vaan tämmönen, mikä, bimbomutsi, bimbofriend. Oi että. Mä mietin tosiaan hirveästi tätä käden logiikkaa, käden anatomiaa. Oh my god, miksi kädet on niin vaikeita? I'm crying every time. Crying so much. Ai, älkää ruvetko taiteilijoiksi, niin sitten ei ikinä taisi piltäkkä yhtäkään käden kättä. Oh my god. Herra viesta. Siis jos olisi niinku, siis vähän kyllä voisin sortua kyllä semmoisen, että jos olisi pelkkää semmonen, tiedätkö, käsien generoimiseen pelkkä AI. Että se on vaan niinku sitä, että generoi tyylin käsiä, niin sit semmoisen ehkä saattaisin sortua, koska tää on vaan niin vitun tuskaa välillä. Ehkä näin. Ehkä. Ei niinku, en tiedä. Ehkä näin. Ehkä. Oi. Se oli pieni ininä. Kädet on vaan niin tuskaa. Ei pysty. Asiahan harmittaa, että suomi on loppujen lopuksi niin pieni kieli, että sehän vie pikkuhiljaa kokonaan. Joo. Että se niinku... Että se totta kai mä itse vähän niinku... Siis okei. No ensinnäkin, mun tavoitehan ei ole VTuberina tavallaan hakea mitään mainittaa mammonaa. Mut se myös on fakta, että se olisi ihan hauskaa. Siis silleen, että jos niin kuin onnistuisi. Että en mä tietenkin poppaamaan tai love-offaamaan tai mitä onkaan. Mut en hae sitä, enkä odota sitä, että se on ihan mulle fine. Mä tykkään paljon enemmän tehdä noita niinku artia-malleja, tai just etenkin VTuber-malleja muille, millä voi striimata. Mutta se myös on tietenkin se, että kun mä puhun ja mä striimaan suomeksi, niin mähän ammun tavallaan itteni jalkaa sillä, että nyt kahden moni ei sitten niinku just pysty releittaamaan kautta katsomaan tai seuraamaan striimejä, kun mä oon suomeksi, koska Suomea on kuitenkin niin vähän loppujen lopuksi ihmisiä, jotka katsoo, ja sitten vielä ihmisiä, jotka katsoo VTuberit Suomessa, niin joo. Mut taas, mä tein tätä itselleni mun omaksi huviksi, joten siinä mielessä se, että mä puhun täällä suomeksi, ja kun mulla on itsellä hauskempaa puhua suomeksi, ja niin kun saada näitä, mikä se on, jutella teidän kanssa omalla äidinkielellä, ja sit pystyy tekemään näitä nimenomaan vitsejä, mitä ei voisi tehdä englanniksi. Niin kyllä mä oon paljon enemmän tyytyväinen tähän. Et joo. Mitäs Ummo Köhkö, kun luin ylioppilaaksi, niin sain paremman arvosanan englannista kuin suomesta. Itse asiassa sama. Sain myös, kyllä. Se oli kyllä helpompaa, mutta taas sekin, että on vaikka tietenkin, siis, ai saakeli. Mun downfall oli vaan esseiden kirjoittaminen, kun en mä jaksa. Ei, mä en oo niin akateeminen ihminen. Ai. Ei kun yhtään olisi iskenyt. Joo. Hetkinen. Kato. No niin, se kiitos, Leesupista, moi, miten menee? What's up? No niin. Ei se perversius ole ainut valve ole. On se kans isot hiuspompolat.
Kyllä. Mä oon bouncy. Mä on kiva katsoa. Mä oon se silmänkärki, kato. Noniin, se on se mun value. Älä ole kädet. Kädet on kauheita. Se on koko ajan tämän vertaistukena, että kädet on sullekin vaikeat, vaikka sä oot muuten niin artkaan. Oh my god, minäkö artkaan? Voi ei. Okei. Siis mä just puhuin jollekin, olisiko Evelin kanssa siitä, että täytyy vaan niin kun, vaikka kuinka tekis mieli olla silleen, että ei, sä oot kieltäytyä siellä sit kehustella se, että en mä oo mikään artkaan, ei, et sä voit sanoa näin, kun se on vale. En mä voi hyväksyä tätä, koska se on vale. Mut sit sun pitää olla vaan silleen, kiitos. I appreciate it that you think this way. Thank you. Mä en ehkä vielä usko olevani artkaan, mutta someday. Fake it till you make it. Mä arvostan sitä tosi paljon, että sä ajattelet noin. Ihanaa. Et joo. Että ottakaa kehut vastaan ihmiset sitten, jos ottatte kehuja. Vaikka se on välillä vaikeaa. Jos teillä itse tuntuu siis. Kyllä. Ihmiset laittaa kun aioissa piirtää käsiä, vaikka ihmiset itsekään osaa sitä. Te osaako kaikille tumput? Joo. Semmoinen kuin mulla emoteissa. Semmoset tumput, niin se on hyvä. Ehkä näin, ehkä. Ei mitään kärryä, mitä oikeasti toimii. Fake it till you make it. Tai jotain 3D-käsimodeli, jonka väänillä on oikea asento. No siis tässähän olisi kyllä siis modeleja, mutta mä en tiedä, onko tässä erikseen käsimodeli. Taisi olla. Mutta mä oon laiska. Mä en tiedä, että siis on saada sitä valotusta sille itse säädettyä. Et siihen tarvitsee sen joku Clip Studion joku hienomman Clip Studion, missä pitää maksaa kuukausittain. Mutta minä en halua maksaa kuukausittain minun jutuistani. Että no thank you. Also niinku kun nyt sä löysit ton hienon disappointment emoten. Sitä pääsee nyt käyttämään. Ihanaa. Kyllä. I feel called out. Joo, mä kallasin just sua Emeli täällä. Just sua out. En osaa ottaa mitään kehyä vastaan. Sä kyllä pääset siihen. Me treilataan tätä. Mikä se? Missäkään hyvä sana. Me oikein sovelletaan sua rakkaudella ja kehuilla ja kaikella, niin sitten jossain kohtaa sä oot niin niinku, tiedätkö, sä meidät hukku sinne, sun on pakko hyväksyä ne. Sun on pakko. Accept my love, accept my praise. Koska Eveli on tosi hyvä artisti. Oh yeah. Se olet hyvästi liimelin myös. Itse asiassa laitan sullekin itse asiassa tosta shoutoutti. Eveli vete. Noin. Jee, laitas näin. Vipi! Shoutouttia kaikille, se kun shoutoutti vaan menee tästä niin kun aina pienen diilein läpi. Mikä? Diilein mentyen läpi, kyllä. Ei osaa puhua. Mikä ei ole yllätys. Preferenssi mieltymys, no niin, joo. Eikö niin, peisi on tänään kukaan, onko se oikea sana, kun se näyttää niin peikiltä? Niin. Joo. Niin tuo toi liittyy. Mai shaakkutemia. Jumalainen shaakku. Tää näyttää niin väännä, tää 2 sanaa kyllä yhdessä, mutta mä hyväksyn sen. Jos teidän mielestä mä oon jumalainen, niin kyllä mä... I will do my best to live up teeksi, mikä elän teidän odotusten mukaisesti. Oi apua. Siis oikeesti on sit jos se, että niin kun vitsailee tavallaan ns. Olevansa niin kun semmonen vähän niin kuin egoistinen, niin se auttaa niin kun silleen pitkällä tähtäimellä jotenkin vähän itsetuntoa. Tai kun mä ite niin totta kai nuorten tosi paljon tottunut, sehän on tosi monella, että sä niin vitsailet silleen ns. Negatiivisesti itsestäsi, että silleen on tosi huono vaikka jossain teemässä. Mutta se kun mä rupesin niinku, mä en muista, että mä vaikuttelin totta kai jostain kohditten kanssa, sitten nekin oli vähän se, että okei, no, kun sä oot tommonen, kun lyttää itseään, niin se niin kun jossain kohtaa vaan, mikä se on, että se ei niinku kuulosta enää silleen vitsiltä, tai se ei ole niinku ns. Hauskaa, etenkin jos se niinku on based on, että sulla on oikeasti huono itsetunto, tai no jos vaikka jossain, en mä tiedä, esimerkkinä mä pelasin League of Legendsia. Ja sitten mä oikeesti harmitti se, kun mä tein tosi huonosti, tai mulla meni huonosti. Mut sit mä niinku myös vitsailin taas sitä, että nyt oli kyllä niin tyli paska movie teemässä, ha. Mut koska mulla oli oikeesti myös niinku niitä momentteja, että mulla tuli niin huono fiilis sieltä, niin sit ei se niinku ollut tavallaan hauskaa. Niin sen sijaan sit mä olisin, että okei, niin kun tehdään sit toisinpäin tavalla, että mä olisin, että okei, vitsi, nyt oli paras fucking skillshot ikinä, silleen. Nyt oli kyllä niin kovaa silleen, että en edes tajunnut sitä, mitä mä koitin. Et se mun skillshot pissasi sen takia, koska mä olin niin big brain, ja ne ei ollut tarpeeksi big brain. Niin siis se kuulostaa niin tyhmältä, mutta sit se on myös helppo tavallaan vitsailla itse silleen, koska sä et niin kun, koska se on sulle itsellesi tosi niin kun selkeä vitsi, tiedätkö? Et silleen, en mä ikinä voisi olla hyvä, lol. Mut se on vitsailla siitä, että mä oon hyvä. Mut sit se rupeaa niinku vähitellen, tiedätkö? Se rupeaa tarttua silleen, you know, silleen hyvällä tavalla.
Tai tosi, niin mä en saa selittää tai sille kunnolla, mutta sillä, ehkä te saatte käsityksen tästä. Mun speech meni ihan kesken kaiken tässä saatanan ädistä. Voi helvetti. No, mä loiskelin sillä aikaa kommentteja täällä, katsotaan. Mites täällä myssyllä? Käännösongelmia. Polarization angle. Mieltymyskulma. Tää ihmettä. Ei oo helppoa. Ei peli oo ketkään. Sitten Dimuksella tää ei oo, tai mitä metaan tää joko otetaan kehut vastaan tai itketään otetaan kehut vastaan. Siis nimenomaan, kuule niitä ei oo vaihtoehtoja, sä otat ne väkisin. Ne kehut otetaan vastaan. Väkisin tai mikä kiltisti tai väkisin. Accept what else. Jep. Siis myös sillä on oikea tavoite, oikea agenda. Kyllä. Meidän rakkaudesta ei voi kieltäytyä, senkin. Jumalaiset Dysotit kieltää, se tapaa sillä. Apua! Mä en muista yhtään mikä oli ihme Dysotin apua. Onko se puhukin tässä kysyä siitä, että mikä toi on? Niin? Mä oon niin puupet, oh my fucking god. Oh my god, onks Dysotit niinku rinnat? I have no idea. Oh my god, mut siis mitä vetää, mut sä oot superhyvä! Joo, mä oon ihan mega hyvä. Soapbox. Joku kenellä oli supi, niin vois klippaa. Oh my god. Herra jesta. Hetkinen, voiko vaan supit klipata? Tarviiko siihen supi, että voi klipata? Ei kai. Ei se mitään hajua, mä oon ihan fail sleeveltä. Voi että. Sitten animen Kamikatsu huomaan, että jumalien ja tubettajien sliimelien ero on häviävän pieni. Kummassakin tapauksessa jotain määrittelee vahvuuden. Mä en ole katsonut Kamikatsua, mutta tiedätte, mä oon katsonut tai lukenut semmosia sarjoja, jossa on niinku tämmönen, että se, että kuinka paljon niihin uskoo, niin sitten, tai jonkin jumalaan kautta jonkin deityyn, niin sitten se määrittää tavallaan sen voiman. Niin mikä on tosi, siis tykkään konseptia, siis ne on tosi mielenkiintoisia kyllä. Mä oon tämmönen tämmönen pikku jumalta vaan täällä, mut ei se haittaa. Mä olen oikein iloinen in my realm. Ehkä mun pitää olla sit vaan joku jumalatar, minkä sille voi. Se kun te pyydätte. Selkeästi. Eikä mun pitää vaan tehdä näin. No ei ehkä. Tässä Fanon kanssa olisi vissiin taas, Aika niitä nyt on keskiaikamarkkinat. Nonni. Mukavaa. Mä ehkä tällä kertaa itse jaksa mennä, mutta minkään ihmeessä. Do go there. Se oli ihan mukavaa olla siellä viimeksi. Nyt on vaan niin paljon happeningia, että ei jaksa liikkua yhtään minnekään. Onneksi toi Kota Expokin on nyt Tampereella, niin se oikeesti niinku matkusta. Ensi kuussa sit taas pitää jonkin verran mennä junalla, mutta se on sit silloin poskettavan mahtavaa. Uskomattoman ihanaa. Apua! Nyt me kehutaan! Apua! I can't! Oh my god! Ei! Mun täytyy olla vahva. Mä täytyy näyttää esimerkkiä. Täytyy näyttää esimerkkiä täällä Everille ja kaikille muille, että ne kehut otetaan vastaan! Vaikka hampaa hirveästi ja silleen, kiitos! I'm watching apua. Rujottaa se intensiivisesti, mä en voi pettää, mä oon tää, mikä se on? Esikuva. Oh my god. Lesseltiin, niin, jep. Oli mainostin supiteenä mainokseni helppo lippaa. Niin. Totta. Mut joo, noniin. Ja eteenpäin, kun katsotaan ja skeletaan. Noniin, nice. Mut joo. Noniin, huomasin, että tuossa ei Kota Expo. Noniin, nice. Voidaan sit mahdollisesti nähdä, että tulee ihmeessä moikkaa silleen, että jos tyyliin pongaat muut, koska siis totta kai minäkin moikkaan, jos minä pongaan, mutta mä oon siis niin huono. Siis mä en vaan niin jotenkin, mä katson väkimassaa ja mä en tunnista, mä en jotenkin huomaa, että mä oon jotenkin niin sokea tavallaan jotenkin niinku ihmisille. Niin että jos mä missaan jonkun, niin se ei oo oikein sitä, että mä oon jotenkin, mikä se on. Se on oikeesti vaan sitä, että mä en huomaa, niin että mä oon jotenkin niin fucking blinded. Mutta joo, mutta totta kai jos mä huomaan, niin sit mä tietenkin olen välittömästi silleen, että hello! Moikka moi!
ikinä pääse yli, kun joku kun mä asuin siellä mun kotikaupungissa, niin sitten mun kaverin äiti näki mut siis meni jossain autolla. Ja sit se kun mä en moikannut häntä, niin sit se oli silleen, että niinku sille mun kaverille, että vau, olipas se muuten töykeä. Saakko oli aika töykeä, kun hän ei niinku nähnyt, että hän ei moikannut minua, vaikka vilkutin silleen hänelle. Sitten mä vaan että vittiko, I have no idea, how could I don't know. Miten? I don't fucking know. Sitten mä oon jotenkin siitä asti vaan ollut silleen aina kertonut ihmisille, että ei se oikein ole sitä, että I'm not being rude, I just didn't notice, I swear. No niin, Olka katseli sen näin Shaakon viime viikonloppuna easy, no niin kuuluisa viitopeli. Näin kun mä peilasin aivan siis niin gloriously Mario Kartissa, oli kyllä siis semmonen nähtävyys, että sentään. Olisipa mutta ei, onneksi tähän fucking kukaan muu ei ollut katsomassa, koska ei, se oli niin noloa jos, että ei herranjesta. On niinku feilaamista ja sit on niinku, en mä tiedä, Shaakko feilure. I can't. Mut joo, mulla on aika hyvä kasvomuisti, se on jo hyvä. Mä oon niinku, musta tuntuu, että mulla on niinku periaatteessa jotenkin, mä en tiedä, onko mulla parempi kasvomuisti vai nimimuisti. Musta tuntuu, että mulla on vähän tiipuu, että musta tuntuu, että muistan kasvoja aika hyvin, mut sit jos jollakin on joku cosplay tai jos mä en ole nähnyt ihmistä siis oikeesti johonkin niinku vuosiin, siis johonkin 7 vuoteen, niin siinä kohtaa alkaa olla se, että hetkinen muuten. Mutta siis se riippuu aivan kanssa siitä, että onko mä nähnyt sen ihmisen viimeksi kuin minkä ikäisenä. Koska me just puhuttiin tavallaan siitä, että oli yksi tämmönen, just sieltä mun niinku kotikaupungista, minkä mä olin nähnyt tämmösen niinku just tavallaan tämmösen ihmisen. Ja just oltiin niinku koulussa tuttuja ja tehtiin silleen niinku, kuvataan, kun se vietettiin paljon aikaa. Musta muistan, että puhuttiin kanssa animesta ja muuta jossain Facebookissa tällaisista niinku muuta. Mut sitten tietenkin elämä menee eteenpäin, ja mä niinku puhun hänen kanssa niinku silleen niinku pitkään aikaa. Sitten vähän niinku, kun tosi monen ihmisen kanssa, kun mä tulisin sieltä mun kotikaupungista, en mä niinku silleen jaksanut pitää niinku, kontaktia. Senkin takia, että mulla oli tosi paljon kaikkea kriisiä meneillään, niinku perheessä ja muuta. Mut sitten mä siis tapasin sen siellä Desussa. Niin, eikä mä niinku, siis mä en tunnistanut oikeesti. Mulla tuli niin olo, kun mä olisin, miten mä en voi tunnistaa, että ihminen selkeästi tietää mut ja tuntee mut. Niin ja sit sillä ei edes mitään kossia, vaan se on ihan niinku siis normaali itsensä. Ja mä en vaan tunnista. Mä en oikeesti vaan tiedä. Mut onneksi hän ymmärsi, koska se ei kysyi, että okei, onks mä paikasta X, mikä se on mun kotikaupunki. Ja mä oon silleen, että en asu enää siellä, joo. Mut siis totta kai, niinku, että joo. Sitten mä oon silleen, että okei, että mun on pakko kysyä, että kuka, niinku, että mä en muista. Että sit sä vaan näytät tosi tutulta, mutta mä en jotenkin vaan tunnista. Sitten on silleen, että okei, henkilö X. Ja mä oon silleen, että ei hitto silleen, että mä niinku, että totta kai sit mä pystyn yhdistämään, kun mä tiedän nyt sen nimen. Ja sit niinku yhdistämään, että okei, hetkinen muuta. Nyt niinku, tiedätkö, että nämä kasvonpiirteet tähän niinku luukkiin. Mut mä luulen, että se johtui siitä, koska mä oon nähnyt hänet viimeis, kun hän on ollut jotain ehkä, mä en tiedä minkä ikäinen. Alle ehkä 15. Oh my god! Moi Matiel! Hello everyone! Oh my god, still on a challenge raid! Hello everyone! Hi, I'm Shaku! I have a very Finnish beat, but I usually, I'm probably gonna be speaking more in Finnish this stream than in English, but of course, like, you can always ask me to swap between languages. But yes, how was the stream? How was your, like, I'm so sorry, I'm just going fucking all insane. Miten meni streami, Mariel? Miten meni? Oliko kivaa? Kuinka kävi Celadon Challengeissa? Toivottavasti meni hyvin. Tässä oli hauska vastata. Jep, mikä muuta. I'm sorry, I'm being very awkward because oh my god, I haven't been streaming in a long while. Oh my god. Yes, it is! Elikkä tosiaan piidän kopperia. I'm currently drawing copper vaskenruoste. Siis copper vaskenruoste. Niin toi. Also thank you Anonymous for gifting the sub. I'm so sorry, I'm so bad with like going, what is it like? Getting my brain together when there's raids, but yes, we are trying Copper Vaskenruoste, who is an amazing VTuber, and also now I will remember to do the shoutout, so memento. But yes, I hope everyone is doing fine on this nice day. It is very warm and hot. I can't deal with it. Okay, let's see. Okay, shoutout. Yes. Kyllä. Shaka has been putting herself down, and we have been doing our best to compliment. No, it's not. I mean, yes. I do take compliments. It is practice. I'm trying to like learn to take compliments. Okay, and well. Kyllä, niin paljon raidea, oi kauhea.
Mutta se pitää muistaa, että kaikessa ei voi olla. Oot niin hyvä puhumaan petoksen, niin ei olla enää hyvä Matti, joka on hyvä näkö. No niin. But yes, let's see. Oh, okay. I will try to calm down a little bit here. Yeah, rare fluster shock. Yes. It's... Wait, is it possible to make like giant emotes nowadays? Also, thank you for the follows. Knelly feel fun. Oh my god, I can't even see the notifications. And also Ray Brooke, and thank you for filling my follower call. Thank you. Okay, I'm just gonna keep copper art here for a moment so you guys can love it. Also, I didn't remember I have this. This is maybe a future emote idea for copper or someone else. You can take this to yourself. You know, anyone who wants it. Yes. Kuppani paska juosta terveisiä nimusvetukka. Siis tämä. Oi että, kyllä. Tämmöstä. Let's go Finland, take them out behind the shades. That's all I got. Noniin. Viedään saunan taakse. Just näin. Kyllä. You have learned the best of the, Finnish sentences. Finnish phrases. I can't even fucking speak today. Oh my goodness. But yes. I love the emote. Koppen over emote. Just forget it here. All the punk vibes, yes. Oh. But yeah, it's illustration commission for Koppen. I usually do like more what is it like? I lately been doing like more like live 2D artwork and stuff. Trying to stream my own like future model upgrade, but now I'm taking a little break from that and doing like all these nice works for other people because I don't know, it's much nicer to work for other people than myself. Mut joo, no niin, teikö päätä Amerikassa aksentti siis juotiraakku. Siis kyllä, siis oikeesti mä en kestä. Me katsottiin Myssyn kanssa siis Pekka Töpöhäntä Amerikassa. Ja sitten puhuu oikein silleen niin kuin just se Pekka Töpöhäntä Amerikassa accent jotain. Kyllä, what are you doing dude? I'm copper maxing. Kyllä. Just näin. Oi että. Hitsi kun mä olin nyt teidas, mutta niin olisi kiva, jos mulla olisi ollut toi... Mikä onkaan? Pokemon Fusion täällä. It would have been nice if I had like Pokemon Fusion art going on, because that's also something that I do. Have been doing previously more often. Though this summer I have been so busy with like all the conventions and stuff. Visiting people IRL, touching grass. Tai no, ehkä enemmän asfalttia, mä oikein tuolla koskenut niin paljon. Koska tuolla kutittaa. Et joo, semmoista. Oi kauhea. Oh, yes. Mut joo, se on tlippileffana, niin onkin. Se aivan älytön. But yes, by the way, I hope everyone is doing okay, as I said previously. So now, feel free to lurk, feel free to chat or not chat, just watch, or if you feel annoyed, just like mute me. That's also completely valid. So yeah, I hope everyone is having a nice evening. Yes, no niin. Ehkä selvitty taidista. Se on edessä tällä hetkellä oleva Pokemon, että piirtää saman Pokemon eri lailla vastaamaan sen eri abilityjä. Onks semmonen nykyään? Mä edes kuullutkaan. Hei, laita täällä minulle taas DM:ään idea. Kyllä. Never listen to stream without headset. Ei se tiedä. Jos kuitenkin mä rupean sanalle harjoittelemaan mun ääninäyttelyä. Mut ei, en mä kehtaa. Oh my god. The only thing I can say here, or voice act, is to say like, that is the only thing I have been practicing. There's never any lewdness in this stream. Don't believe anyone who says otherwise. Mut siis, en mä tiedä, se huomaa jotenkin, heti kun puhuu englantia, että mulla niinku katoo siis sanasta välittömästi, niin sit mä automaattisesti semmonen niinku hyvin sivellinen. Niinku. Sivellinen sipuli. Oh my god, I'm forgetting what I need to do for this art still. And maybe I'll just like zoom in the boob. Zoom in the boob while I'm thinking what I'm doing next. We still need that wine mom here. Oh my god. Aikin mun ääni alkaa lähteä silleen tässä kohtaa niin paljon, että mä saan semmoinen sigarette mom kohta. My voice is leaving my body, clearly. I don't know. It's getting like so much more rougher, so I'm gonna be I can do cigarette mom voice. Cigarette mommy. Hello. No. I can't! It's like, I cannot like keep the fucking
Poker face. Oh my god. Like, I actually do appreciate people who can voice act just on the go. Like, even like the funny stuff. Like, even those, like, I don't know, anime squeaky girl voices. I don't know. I just think it like takes a lot of talent slash like just being able to, keep your face straight. Let's go for it. You can be I first like I was gonna say like cheekily wide on. I was like, yeah, but no, it's like giggly. Yes, giggly. That's how you say it. Yeah, I'm so drunk that I'm just giggling all the time. Siis vitsi, mä en osaa lausua englantia. Ihan herran jumala oikeesti. Jesus Christ. And if anyone who can't speak Finnish here, and suddenly I'm speaking in Finnish, I can spoil you guys that I'm basically cursing my own inability to speak so smoothly in English. Or being able to pronounce stuff. Jigglypuff. Jigglypuff. Oh yeah, Jigglypuff is something that I can do like somewhat. It's not perfect, but like almost. Jigglypuff. Oh, I'm so skilled. Damn. Who needs voice acting lessons when you can just do Jigglypuff impression? But at least like speaking in English like that helps me focus because I don't, I'm just flustering myself so much that I'm like, okay, I feel embarrassed. I'm just gonna keep focusing on drumming. Yes. Mutta ei me näe sun naamaa, niin ei se haittaa. No niin, just näin. Thank God, että nää mun naamaa. Huhhuh. Katsotaan. Oletko koskaan Askan kanssa hyödyntänyt tätä sanoa Askan äidille? Your son calls me mom too. Oh my god. Aivan järkyttävää. Shocking. Shookity shooked. Ooh, Vampire is putting me so many differences for the challenge. I'm so happy. Oh my god. Also, somehow every time I get rated by people, then I'm almost like, almost stopping like my stream. So there is still like almost 8 minutes. These I usually end around 8. So this time it went pretty good, but like I'm so sorry, people, if I'm ending my stream a little bit early, well, like not early, but on time. Even though there's so many people, maybe. Unless everyone left because I don't have my view count on. It's much more healthy to not have the view count on, so like you can just, just focus on yourself. Focusing on myself and this sexy art I am making of Copper because oh my god, Copper is so beautiful and amazing. Oh my god. And so is everyone too. But it is also amazing. I didn't remember to do the shout out, so please, Mariel does like amazing Pokemon content, so like, and other content too. So please do give a follow. Do give a follow, especially since Mariel was the one who invited me to the FinTuber community originally, so yes. So nice. Tosi kiva. Sovisti pääsee Steamista suoraan Futina-paneelin kimppuun. Onko se päivitys? Hetkinen, oliko se nyt Futina ja Sikevinne? Tuliko Sikevinne kans nyt? Ehkä. Thanks for calling me beautiful and amazing. You are beautiful and amazing. What is it? That fish meme, like, very beautiful, very powerful, and explosive. Powerful. Oh my god. You back. Oh my god. I do want to be able to make a white mom impression. I hate it, but like I don't know, my voice is not like fitting for mature voice acting. Thank you. Had to hop out for a bit, but I'm back. This looks amazing. Thank you, Mariel. What voi näyttää vielä? It's completely okay. Don't worry about it at all because like oh god, my getting so sneezy. But yes, because I bet you have been like streaming for long anyway. So you need breaks. So like never feel bad if you have to like just raid and run basically. But I hope you have been doing okay, and I hope the stream went well. If you want to, you can like chat about it and how the Celadon challenge went. But like if you are still like busy, so you can just like lurk and just vibe, go eat, go drink, go relax. In the meanwhile, we are doing a very wholesome art of Copper. Tehdään tämmöistä tosi wholesome artia. Ihanaa. Onko ei Sikevinnen kuitenkaan pullaa Futinan yli? Minä pullaan Sikevinnen.
Se on söpö. Mä haluan se Kevin, se on niin söpö kawaii. Ja sillä on semmonen sydänpyssy. Kyllä mä haluan sen. Se on ihana. Oh my god. So cute. And yeah, then how about immature voice acting? Oh my god. Brat voice acting. Oh my god, what would like a little brat say? I don't know. Mom! Stop! I don't know. Like, I don't even know. I would need like a script and then like act out on it. Yeah. Maybe, well, I think immature voice acting is just me. Every day. That's me. That's my everyday, like my normal voice. Immature. Rambling. I can't. Then, what is it? Tier 3 subs gets ASMR Shakubam special video. Oh my god, what is this? Oh, because he's like, because he's making up some tier 3 rewards. You know what? You know what? If actually someone would sub me on tier 3, I will try. I will try my hardest to make like an actual fucking mommy voice impression. It's not gonna be a video, but I would try. Maybe like a minute. I don't know. 10-second clip of Mamku. Mamku! Oh my god. Oh my god. I can't. That kuulostaa vaan lonkulta. Mamku. Lonkku. Aika relatable. Oh shit, do I have money? No! Well time to save up. No, this was not like a... guys, no. No. Stop. Oh my god. I thought it is impossible. No. This is supposed to be an impossible task. No. Oh. This was not the call to action is. What's up? I need to save money. I used to watch through shopping in Alko and getting new clothes. Yeah. Of course, it was an absolute joke. You don't want to actually hear me trying to be. It was like, if you want to actually die of cringe, then you will do that. You will like, with the last money you have, you will, tier 3 sub to me, and then I will do the cringiest ass trial of mommy voice, and then you can't take it. You will just be like, oh, I'm dead. Oh, this was it. I can't go on anymore. So yes. So you know what? If you want to like die of cringe, achieve a new Sims 4 death type, then call me. Call me. Kolehti pystyn, kaikki heittää euroa. Ei mä se mami ääni niinkä kiinnostunut. Mä haluan vaan kiusata Shakua. Mitä vittua? What the fuck? Noniin. I'm being bullied. Help. Bullies everywhere. Ei jumalauta. Ei saatana. Ei helvetti. Ei vittu. Ei perkele. I'm in the curse mode now. I can't stop. Challenge accepted. Pay to win a moment. Jotain niin takaa nyt ei musta tiedä. No kyllä. Nyt potkitte vittu mä oon niin kovaa, että mä oon ihan incapable of jotain, en edes tiedä mitään. Mä istun anyway, että mä en pysty edes kävelemään tästä enää pois tästä liivistä, mutta eihän mä taisi kävellä anyway, mä istun täällä persetuolissa. Oh my god. Aivan järkyttävää. Oh my god. Thank god there's only 2 minutes and I will end the stream. So you guys can scheme on your own time. Ei hittoa. Oh my god. Ehkä sen sijaan, että mä opettelen vain mommy voicen, niin mä opettelinkin sellaisen kunnon, mikä se on semmosen känni kalsari keijon, semmosen niinku, no niin jätket, let's go! En mä tiedä mitä sanoo, mutta joku tämmönen öliisiä ääni. Hobo Shaku. Juoppo Shaku ääni. Miks mun sopi ei mennyt läpi? Täh, eikö mennyt vai? Oh my god. Ääni sanoa, että sä oikeesti koitit. Sun luottokortti on vaan silleen, ei, älä tee näitä. Sun ylipäätänsä pankki on silleen, että lopeta. Sä oot tekemässä jotain niin kamalaa, että et sä voi. Kielletty on kielletty. Voiko siinä tosin olla oikeesti, että kun mulla ei oo edes mitään emoteja siellä, mutta sä et voi niinku tyli supata mua tiliillä, koska mä en voi offeta sulle mitään.
Oh my god, aivan järkyttävää. Horrible. Shobokku, just se. 50, mikä? Puolet keiju tai MILF, it's a surprise every time. Siis tää. No niin, mitäs me ollaan saatu tehty? Okay, what have we done so far? Okay, we have the dress. Dress is okay. We have the booba shine. Could be more, but at least like this is what we are settling in for now. We have the... I need to still do the line art, but like this is pretty much okay. Just tekee YouTuber. Mä tarvin edelleen se skinin, siis skini joka hahmolla. Mä tarvin sen outfitin sille, että mulla on joku Jussi-paita, niinku tosi lepäläinen Jussi-paita. Tai pitäisikö olla se, tiedättekö, mikä hitto se on? Uuno Turhapuolella on semmonen paita. Mutta totta kai lintsikoilla. Me ei olla sivettömiä. Oh my god, YouTuber Uuno Turhapuolella style. Se on se, mitä me tehdään. Mut joo, sit on hiukset. Mä on noihin vielä jotain light shadingia. Verkkopaita, juuri se. En usko, että olisit sivistynyt. Just se. Ei helveestä. Okei, noniin. Okei. Maybe this is now where we will stop. So I don't need to take my asthma medicine from laughing and giggling so much. Because that would be nice. Oh my god, sitä on aina tämmönen terveyshaaste oikeesti. No niin, katsotaanpas. Ketäs täällä sitten liimaa tällä hetkellä? Mihin me heitellään kaikki? Onneksi sitä on ihan kätevä tästä mä siis siis vitsin tää nykyinen systeemi. Oi että ei kai siellä kai olisi nyt juuri tämä kyseinen mallimme. Voi että, katsotaanpas. Laitas lady starttaamaan, kuulkaas kaverit. Because now, you see, you guys are being so lucky. The person who I am drawing currently is also raiding here. Wait, not raiding, I mean streaming, so we can go watch Copper. Copper is an amazing, very fun streamer who is playing mostly all the spooky games, but also does amazing art. He's very funny. Amazing person. 5 out of 5. Your payment has been cancelled! Mitä please lopeta? Sit se ei oikeesti halua, että sä tupaat tiltteliin. What? Thank God, mutta also voi ei tätä ehkä selvittää, minkä takia se ei halua tehdä noin. Mutta ihan... Apua. I forgot that I don't have a mic there. I don't have a mic in my ending stream. Oh yeah, okay. So now, people, thank you everyone for the stream. Thank you for coming here. I hope to see you next time on Thursday or on the future days that I will be streaming. You can see my schedule in the Twitch and on my socials. Okay, now let's go watch Copper and have a amazing nice day. Bye. Hello. Thank you for coming. Kiitos kun tulitte. Yippee.